Avaan tämän tilaisuuden ja toivotan teille kaikki tervetulleeksi tähän yleisöseminaariin Kuolema Suomessa. Mä olen Sami Pihlström, toimin Helsingin yliopiston tutkijakollegiumin johtajana. Ja tässähän on siis kyse tutkijakollegiumiin sijoitetun niin sanotun Argumenta-hankkeen järjestämästä yleisöseminaarista. Eli Argumenta-hanke tarkoittaa sitä, että meillä on tällainen Suomen kulttuurirahaston rahoittama tutkimusprojekti, jonka yhteydessä on tarkoitus järjestää ja on järjestetty myös tämän kaltaisia yleisötapahtumia. Ja tämä hanke siis toteutuu niin kuin erilaisten ikään kuin tiukemmin akateemisten ja tieteellisten ja sitten toisaalta niin kuin tiedettä laajemmin tunnetuksi tekevien tapahtumien ja sitten aikanaan niihin liittyvien julkaisujen muodossa. Eli tässä ihan niin kuin aluksi mä haluan tietysti jälleen kerran kiittää Suomen kulttuurirahastoa siitä, että Argumenta-hanke on ollut mahdollista toteuttaa nimenomaan Helsingin yliopiston tutkijakollegiumissa. Ja nythän tämä aihe tietenkin on itsestään selvästi meitä kaikkia koskettava ja kiinnostava aihe, jonka pitäisi jollain tavalla olla väistämättä relevantti meidän kaikkien elämässä. Se on niin kuin. Nyt me ollaan haluttu tähän seminaariin tänään, joka siis nyt kestää tämän iltapäivän yhdessä noin 17:30. Me ollaan haluttu lähestyä tässä tilaisuudessa nimenomaan kuolemaa ja kuolevaisuutta suomalaisina, suomalaisen yhteiskunnan, suomalaisten ihmisten elämän asioina ja ongelmina. Ja ohjelma rakentuu nyt niin, että meillä on ikään kuin kolme tällaista pääteemaa, jotka kaikki on ajankohtaisia suomalaisessa yhteiskunnassa juuri tällä hetkellä näihin aikoihin. Eli ohjelma on nyt tässä siis näkyvissä, tai sen alku, siten että nyt tämä ensimmäinen sessio jo niin käsittelee aihetta, jolle me ollaan annettu otsikko Kuoleman hinta. Useinhan me kai ajatellaan, että elämä ja kuolema on jotain semmoista, millä ei ole mitään hintaa, mutta että me toimitaan kuitenkin yhteiskunnassa, jossa taloudelliset näkökulmat on ikään kuin mukana kaikkialla. Ja niin myös tietyssä mielessä elämässä ja kuolemassa väistämättä. Ja sen jälkeen me siirrymme toiseen erittäinkin ajankohtaiseen teemakokonaisuuteen, eli eutanasiaan. Nythän, niin kuin kaikki tietää, niin eutanasiasta on käyty laajaa kansalaiskeskustelua ja poliittistakin keskustelua viime vuosina ja ehkä niin kuin jälleen jotenkin niin kuin kiihtyvälläkin tahdilla. Ja sitten vielä kolmantena teemapakettina, jossa niin ikään on kolme alustusta, niin paneudutaan sitten lopuksi ikään kuin suomalaisen kuoleman väkivaltaisuuteen. Eli kysymykseen siitä, onko niin, että Suomessa kuolema on jotenkin useammin väkivaltainen asia kuin jossakin muualla lisää. Eli kiitos vielä kaikille, että olette saapuneet tänne paikalle. Kiitos yleisölle ja kiitos erityisesti kaikille puhujille, jotka on tänne tänään tulleet. Ja tästä lähdetään liikkeelle. Tervetuloa. Puheenjohtaja, arvoisat kuulijat, yleensä olen ensimmäisten vapaaehtoisten joukossa puhumassa. Tällä kertaa en ole tänne tullut vapaaehtoisesti, vaan vasta kolmannella käskyllä. Ei sen vuoksi, että kuolema olisi jollain tavalla 30 vuotta kirurgista työtä tehneelle ihmiselle kovin vieras asia, vaan sen vuoksi, että ajatuksena oli antaa teille paljon enemmän tietoa, kun nyt tulen tekemään, minulla on suuria tiedollisia aukkoja omassa sivistyksessäni ja pahoittelen sitä etukäteen. Kuolema on kuitenkin, niin kuin puheenjohtaja sanoi, verotuksen ohella meitä kaikkia varmasti yhdistävä tekijä. Ja siinä mielessä niin sen avaaminen tämän kaltaiseen yleiskeskusteluun ja yhteiskunnalliseen keskusteluun onkin hyvin kiitettävä hanke. Ja toivon myöskin, että tämä mikrofoni tässä, kuuletteko te minun hennon ääneni? Kuulette.
Ne asiat, joita haluan tuoda teidän tietoisuuteen, on se, että meillä elinajan ennuste toki on muuttunut tavattomasti ja koko meidän ikäprofiilimme on muuttunut ja muuttuu edelleenkin. Ja joudumme kysymään, että missä on sitten muutoksen raja. Seuraava asia on se, että mitä nykyaikainen lääketiede voi tehdä. Onko meillä tavallaan, onko lääketiede jonkun iankaikkisen elämän tuottaja, ja vastaan tähän aika lailla kategorisesti ei ole eikä tule olemaankaan todennäköisesti. Tulen isoon, koska tämmöinen valta on minulle annettu, niin isoon ongelmaan, kun onko suomalainen kuolema terveysekonomisessa mielessä tasa-arvoinen. Ja joudun koskettelemaan myöskin sitä, että missä suurin piirtein on yhteiskunnallisen maksuhalukkuuden raja. Toisin sanoen, tästä syntyy jonkinlainen aasinsilta kenties seuraavaan esitykseen. En voi olla myöskään potkaisematta sitten sosiaali- ja terveysministeriön suuntaan ja kysyä, että onko suuri kuntauudistus nyt sitten tuottamassa meille jotain sekä tasa-arvoa että elämää. Ja jonkinlaisiin esityksiin aina kuuluu myöskin tiivistelmä, ja en ole unohtanut sitä tästä. Jos me katsomme tällaisen homo sapiens eloonjäämiskäyriä läpi koko historiallisen kehityksen, niin voimme todeta, että tämä A-käyrä edustaa ehkä tänä päivänä Sierra Leonea taikka Suomea noin 8000 vuotta sitten, jossa jotkut ihmiset elivät 40 vuotta, ja 40 vuoden elinikä takaa sen, että tämä F1-polvi, eli siis seuraava polvi, saattoi ehtiä sukukypsyyteen saakka, ja näin sitten tämä hentopopulaatio Suomen niemellä jatkoi hylkeiden pyydystämistä. Sierra Leonessa tietenkin tämä ympäristö on omalla tavallaan vaarallisempi, ja siellä sitten elämän katkaisee, jos ei se katkea Kalashnikovin luotiin, niin se katkeaa sitten likaiseen veteen taikka ruoan puutteeseen. Siirryttäisi kohtaan B, me voimme nähdä tällaisen keräilijäyhteiskunnan, metsästäjäyhteiskunnan siirtyneen jo ehkä viljelytekniikkaan, ehkä siellä on myöskin keksitty maan muokkausmenetelmä, joka on aivan oleellisesti alkanut pidentää ihmisen keskimääräistä elinaikaa. Lääketieteestä on täysin turha tässä vaiheessa vielä odottaa mitään suuria. Pisteessä C me näemme kahden suuren kehityksen tuloksen. Olemme pystyneet kesyttämään energian ja tuottamaan terästä. Nämä kaksi asiaa on tuottaneet hyvin paljon terveyttä ihmisille sen vuoksi, että katovuosina, ajatellen esimerkiksi 1860-luvun Suomen katovuosia, niin silloin olisi periaatteessa ollut mahdollisuus välttyä nälänhädältä, jos näitä kahta keksintöä, kuljetuskapasiteettia, teräksen ja höylykonetta olisi käytetty hyväksi, mutta Snellman oli nuukamies eikä lähtenyt ulkomaisen velanoton tielle. Vieläkin saamme odottaa lääketiedettä. Tulemme jonnekin Krimin sodan tietämille, jossa ensimmäistä kertaa käytetään anestesiaa laaja-alaisesti. Tulemme, näemme herrat Semmelweisin ja Listerin, jotka oivaltavat sen, että itse asiassa hygienia tuottaa huomattavasti tehokkaammin terveyttä kuin monet poppakunstit. Ei jätetä myöskään mielestä sitä suurinta lääketieteellistä keksintöä tähän asti, joka on siis suurinta siinä mielessä, mitä se on vaikuttanut ihmiskunnan elinajan keskimääräiseen pituuteen. Ja se on tietenkin pappi Jenner, joka keksi niin sanotun lehmittämisen, lehmä, latinaksi vakka. Ja hän keksi siis vaksinaation eli rokotuksen. Siihen saakka ihmiskunta oli toistuvasti aina joutunut isorokkoepidemioiden kouriin, joka oli aivan oleellisesti pienentänyt odotettavissa olevaa elinikää. Nämä on niitä suuria asioita, jonka vuoksi olemme siirtyneet siis lähelle C- ja D-käyrien välissä olevaa risteyspistettä. Ehkä siitä risteyspisteestä tuonne D-hen on sitten lääketieteen voittokulku. Hyvin vahvasti antibioottinen lääkehoito, tänä päivänä myöskin mukaan tulevat verenpainelääkkeet, jopa statiinit ja monet muut, mutta ennen kaikkea myöskin nestehoito ja traumojen tehokas hoito. Me olemme ehkä joskus saavuttamassa pisteen E, jolloin siis ihmisiä yhä useampi alkaa elää 120-vuotiaaksi, mutta kiinnitän kaikkien läsnäolijoiden huomiota siihen, että
että tuo ihmisen maksimaalinen elinikä itse asiassa Raamatun päivistä alkaen ei kovinkaan paljon pidentynyt. Se on pysynyt jossain 90-100 vuoden seuduilla, eikä meillä siis lääketieteen kehitys ole toistaiseksi tuonut ihmisen eliniän maksimiin yhtään päivää. Te kuulitte aivan oikein, ei yhtään päivää ole lääketiede tuonut ihmisen eliniän lajikohtaiseen maksimiin. Vanhenemisen prosessi on meille tuntematon, me puhumme jostakin elastiinisäikeistä ja niiden rappeutumisesta, me puhumme kromosomikatkeilemisista, me puhumme telomeereistä, me puhumme ohjatusta solukuolemasta, mutta yhdestäkään näistä asiasta me emme voi puhua niin, että siihen voitaisiin vaikuttaa terapeuttisesti ja näin pidentää ihmisten eliniän maksimia. Ne ihmiset, jotka elävät pitkään hyvin pitkälti sen vuoksi, että he ovat aktiivisesti pysyneet niin sanotusti virkeinä. Tuore esimerkki on viimeisessä Suomen Kuvalehdessä 104-vuotiaan hämeenkyröläisrouvan kuvaus, joka hanakkaasti odottaa pääsyä Marjametsään kesällä 2013. Juuri tällä otteella ihmiset elävät pitkään, jos taivaan isä on antanut heille muut, esimerkiksi geneettiset edellytykset tähän elämään. Entä sitten ekonomia? Jos meillä on, laitetaan kaikki maailman kansat riville ja laitetaan vaaka-akselille niiden vauraus ja pystyakselille terveydenhuollon menot, niin näemme yllättävän asian, se seikka, joka määrää terveydenhuollon menojen kokonaismäärän, ei suinkaan ole väestön sairastavuus, ei ikärakenne, ei se tuotetaanko palvelut sosiaalivakuutuksella vai verotuksella, tuotetaanko ne yksityisesti vai julkisesti. 82% maakohtaisesta vaihtelusta johtuu yhdestä ainoasta seikasta, joka on kansakunnan vauraus mitettuna bruttokansantuotteella. Siis vauraus määrää sen, paljonko terveyssektorilla pumpataan rahaa, ei mikään muu, näin lyhyesti sanoen. 4/5 koko vaihtelusta riippuu pelkästään vauraudesta. Tämä tietenkin sisältää kehäpäätelmän, koska terveyssektori on työvoimavaltainen ala. Me yleensä laskemme terveyssektorin kustannuksista aina 2/3 on pelkästään työvoimakustannuksia. Ja Baumolin laki sanoo, että terveyssektorin palkkakustannukset eivät voi kovin paljon jäädä jälkeen avoimen sektorin palkkakustannuksista, koska sen täytyy pysyä houkuttelevana työpaikkana. Ei jää jälkeen siitäkään huolimatta, että sen tuottavuuskehitys suinkaan ei vedä vertoja avoimen sektorin tuottavuuskehityksellä. Toinen asia, jota pyydän teitä kiinnittämään huomiota, on se, että tämä käyrä kaartuu ylöspäin. Toisin sanoen, mitä vauraamasta kansasta on kysymys, sen enemmän rahaa pumpataan terveydenhuoltoon. Ei vain absoluuttisesti, vaan myöskin bruttokansantuoteosuutena. Toisin sanoen, kansantalouden näkökulmasta terveyssektori ei ole välttämättömyyshyödyke, vaan ylellisyyshyödyke, jossa palveluiden kysyntä kasvaa vaurauden kasvaessa. Terveyssektori rinnastuu siis Mercedes-Benz-merkkisiin autoihin, minkkiturkkeihin ja timantteihin, jotta kumpikin sukupuoli saisi sitten nämä rakkaat asiat mukaan. Mitenkä terveyssektorin kustannukset sitten suhteutuvat eliniän pituuteen? Etsin tätä slaidia itse asiassa toistakymmentä vuotta. Näette, että se on vanha slaidi, nytkin toistakymmentä vuotta vanha, mutta se osoittaa minun mielestäni hyvin selvästi sen, että kun aletaan laittaa rahaa, siis täällä päässä terveyssektoriin, me voidaan laskea sillä tavalla, että terveyssektoriin laitetaan nyt tässä mallissa noin 10% tästä bruttokansantuoteosuudesta, niin tällä panostuksella on hyvin huomattavasti elinikää pidentävä vaikutus täällä välillä 0-3000. Eli toisin sanoen 300 € vuotuisella panoksella per capita me saamme ihmisiä, joissa pitää yhteiskuntia syntymään, joissa tuo, onkohan tässä mitään puhtia, ei täällä ole, joissa tuo elinajan odote on jo yli 75 vuotta. Sen jälkeen törmätään lasikattoon ja lisäpanostus, vaikka 10-kertainen lisäpanostus terveyssektorille, ei pidennä ihmisen elinajan odotetta yhtään välttämättä. Tai lisää sitä hyvin marginaalisesti.
Toisin sanoen, me olemme tässäkin asiassa, näemme tämän biologisen totuuden, että ihmiset elävät tietyn ajan ja sen jälkeen he kuolevat pois. Tehtiinpä nyt mitä hyvänsä ja kuinka paljon hyvänsä. Tämä on siis yksi aspekti periaatteessa tästä asiasta. Voidaan kysyä myöskin, että no onko tässä kaikki, onko kaikki se 5/6, mitä esimerkiksi Yhdysvalloissa pumpataan terveydenhuoltoon, onko se turhaa? Vastaus on ei, koska tästä puuttuu ihmisen subjektiivisen elämän laatu, joka on täysin legitiimi terveyssektorin tuote elinajan pituuden lisällä ja pituuslisän ohella. Voidaan sitten siirtyä seuraavaan aiheeseen ja nimenomaan lähemmäs suomalaista kuolemaa. Ja voidaanko kuoleman kohdalla puhua oikeudenmukaisuudesta? Mielestäni varsinkin varhaiset kuolemat, olen siis ammatiltani lastenkirurgi, varhaiset kuolemat ovat kaikki epäoikeudenmukaisia, ne ovat kaikki hyvin valitettavia ja erittäin mieliinpainuvia kokemuksia. Mutta jos me ajattelemme oikeudenmukaisuutta terveyssektorilla kaiken kaikkiaan, niin se minun mielestäni tarkoittaa kahta ja vain kahta asiaa, nimittäin palveluiden jakautumaan suhteessa niiden palveluiden objektiivisesti arvioituun tarpeeseen. Ja toinen asia on se, että meidän rahoituksemme jakautuma poikki tuloluokkien pitäisi myöskin olla oikeudenmukainen. Ensimmäinen oikeudenmukaisuus tarkoittaa sitä, että ihmisten palveluiden tyydyttäminen ei voi minun mielestäni riippua siitä, missä he asuvat, mikä on heidän vuositulonsa, mikä on heidän koulutuksensa, vaan siitä, mikä on heidän kliininen tilansa ja kuinka varmasti siihen voidaan hoidolla vaikuttaa. Ja tämä toinen asia lyhkäisesti, joka tietenkin jää tämän kuolemakeskustelun ulkopuolelle, tarkoittaa sitä, että rahoitus on oikeudenmukainen silloin, kun se on neutraali, toisin sanoen, että kaikki tuloluokat maksavat saman prosenttiosuuden kaikista tuloistaan terveydenhuoltoon. Meillähän tämä on tämä hauska tilanne, että meidän kaikkein eniten ansaitsevat ihmiset tässä maassa, jotka keräävät tulonsa pääomatuloina, tästä pääomatulosta ei makseta kunnallisveroa, eikä siitä makseta Kelamaksua. Toisin sanoen, meillä on tällainen freeridereiden joukko, joiden tulot kuitenkin pyörivät vuositulot miljoonissa euroissa. Ajatellen sitä, millä tavalla kuolema kohtaa sitten eri tulokvinttiilejä, tämä tutkimus on tehty Terveyden hyvinvoinnin laitoksella jo jokin aika sitten, on merkille pantavaa, että viimeisten runsaan, on aivan tuoreita 10 lukuja, mutta ei se ole tästä viimeisen 10 vuoden aikana paljon muuttunut, tietääkseni, meidän tulokvinttiileissä elinajan odotteen pidentyminen jakautuu seuraavasti. Mä vielä korostan sitä seikkaa, että tässä on kysymys niistä sairauksista, joihin voidaan vaikuttaa perusterveydenhuollon toimenpiteillä. Niistä sairauksista, joihin voidaan vaikuttaa perusterveydenhuollon toimenpiteillä. Niin me näemme, että tämä elinajan odotteen pidentyminen kohtautuu tulokvinttiileittäin erittäin vinosti niin, että 4 ylintä tulokvinttiiliä ovat kaikki hyötyneet ja tietenkin eniten ansaitseva tulokvinttiili hyötynyt sekä miehissä että naisissa eniten, eli tämä keltainen pykälä. Sen jälkeen, kun me siirrytään viimeiseen 5. kvinttiiliin, ja huomatkaa, minä en puhu mistään puliukoista tai syrjäytyneistä, mä puhun siis 5/5 suomalaisia, yli 1 000 000, noin 1 200 000 ihmisestä, johon kuuluu myöskin aika paljon pienituloisia eläkeläisiä. Siellä elinajan odote on lyhentynyt. Ja tämä jossain mielessä sotii sitä John Rawlsin oikeudenmukaisuusperiaatetta vastaan, että meidän on lisättävä eriarvoisuutta yhteiskunnassa siihen pisteeseen saakka, että heikoimmassa asemassa olevan ihmisen tila lakkaa paranemasta. Siis eriarvoisuutta voidaan lisätä, mutta meidän mittarina täytyy olla se, että meillä ei synny tällaista 5. tulokvinttiilin tilaa, jossa tilanne huononee. Me olemme ylittäneet tämmöisen tietyn pisteen ja se ei ole ehkä kunniaksi suomalaiselle sosiaaliturvajärjestelmälle. Voidaan myöskin kysyä, onko tätä mitenkään selitettävissä. Mainitsin jo puliukot ja kaikille läsnäolijoille tietenkin selvää se, että suuren osan, ehkä puolet tästä 5. tulokvinttiilin ylimääräisestä kuolleisuudesta selittää yksinkertaisesti 2 asiaa, ehkä lisätään vielä 3. 1. niistä on alkoholi ja 2. on tupakka. Jos se 3. lisätään, niin se on yleensyönti. Mutta ne on puolet selittää. Meillä on myöskin muita selityksiä siinä.
Ja tilanne on siis se, että Suomi omine käyntimäärineen, jotka suhteutetaan yhteiskuntaluokkaan, on OECD-maiden jumbo. Tämä on epäoikeudenmukaisempi maa kuin USA, jota usein parjataan sen palvelujärjestelmän uskomattoman epäoikeudenmukaisuuden takia. Ja silloin, jos me avaamme tätä vielä, tämä kertoo niin sanotusta horisontaalisesta oikeudenmukaisuudesta, ja mitä kauempana tästä nollapisteestä täällä ollaan, tässä on siis nollataso, hetkinen, tuossa on nollataso, mitä kauempana siitä ollaan yläpuolella, sen epäoikeudenmukaisemmasta järjestelmästä on kysymys, nimenomaan päätulosia syrjivästä järjestelmästä. Ja jos sen alapuolella ollaan, niin kuin Irlannissa, Belgiassa ja Hollannissa ollaan, niin tämä periaatteessa suosii siis nimenomaan pienituloisia ja avaa heille tämän perusterveydenhuollon oven muita herkemmin ja muita useammin. Ja tämän takana on itse asiassa Suomen monikanavainen rahoitusjärjestelmä, jossa meillä on terveyskeskuskäynnit, jotka siis väestö on täysin tarkkaan segmentoitu. Kaikki hyödylliset ihmiset käyttävät siis jotain työterveyspalveluita täällä, ja te näette, että täällä tätä käyntimäärää on huomattavasti paljon enemmän kuin muualla, ja myöskin yksityissektori kuuluu tähän vinouttavaan seikkaan, ja sitten meillä on sairaalat, jotka suhteellisen oikeudenmukaisesti näitä jakaa. Nämä on siis 3 perättäistä vuotta, ja sitten meillä on terveyskeskukset, joihin menevät ne, jotka eivät muualle pääse. Ja silloin tilanne on siis se, että Suomi on halunnut jakaa, niin kuin olen julkisessa sanassa jo aikaisemmin kirjoittanut, jakaa oman jäsenistönsä hyödyllisiin ja hyödyttömiin. Tässä tietenkin puhuu tämmöinen hyödyttömien katkeroitunut vanhus. Mitä se merkitsee, että ihmiset eivät pääse perusterveydenhuollon palveluihin? Se merkitsee sitä, että eivät he pääse sieltä myöskään erikoissairaanhoidon palveluihin. Koska meillä on tietyn sorttinen portinvartijafunktio tässä asiassa koko ajan. Ja tämä kertoo siitä, kuinka erikoissairaanhoidon palvelut jakautuvat. Tässä on miehet ja naiset. Siis tässä on naisten pykälät ja tässä on miesten pykälät. Ja meillä on siis esimerkiksi koronaaritaudissa, meillä on aivan selvästi tämmöinen Taskin tulokvinttiilien mukainen gradientti. Köyhät sairastavat. Köyhät ovat kipeitä, niin kuin sanalasku sanoo. Entä sitten hoitotoimenpiteet? Millä tavalla saadaan tällaiselle vaurioituneelle sydän lihakselle uutta hapekasta verta, eli revaskularisaatiotoimenpiteet. Niiden jakautuma tulokvinttiileissä ei vastaa tätä tarvetta lainkaan. Pienituloisemmalla kvinttiililla laskujeni mukaan puuttuu siis noin 100%, siis niiden puuttuu puolet niiden tarvitsemasta hoitoleikkausmäärästä. Taaskin voidaan sanoa, että mikä osuus tässä on kyvyttömyydellä käyttää palveluita. Varmasti sekin hidastaa tätä, mutta jonkinlaista rotia tähän asiaan toivoisi kuitenkin näiden moninaisten toinen toistaan seuraavien niin sanottujen sote-työryhmien tuovan. Entä sitten lopuksi se, että millä tavalla ikä vaikuttaa kuoleman torjuntapanostukseen? Toimiessani HUSin hallintoylilääkärinä kulutin aikaan erilaisten tilastojen värkkäämisessä, sitä on hyvin vähän tutkittu, eikä itse asiassa tälle tutkimukselle, jonka tein jo vuonna 1995-1996, ole löytynyt yhtään seuraajaa. Miten tämä tutkimus tehtiin? Minä keräsin kaikki kuolleet sielut, siis kaikki potilaat, jotka olivat kuolleet HYKSissä 2 vuoden aikana. Ja poistin kaikki ne, joissa siis varsinaisesti hoitopäätös ei edustanut sairaalan hoitolinjaa välttämättä. Toinen sanoi, jos potilas kuoli alle 48 tunnissa sairaalaan saapumisesta, niin otin kaikki ne pois. Laskin kaikki hoitokustannukset sitten niiden osalta, joiden kuolema tapahtui vasta 48 tuntia myöhemmin. Sen jaan hoidon kokonaiskustannukset näiden kaikkien hoitopäivien määrällä. Ja sen jälkeen minun mielestäni sain jonkun numeron, joka kuvaa hoidon intensiivisyyttä. Toinen se on sitä, että missä asennossa tämän hoitojärjestelmän kaasujalka on. Paljonko sitä kaasua painetaan kuoleman torjumiseksi. Ja tietenkin voidaan ajatella, että jos me ihan yhtäkkiä lähdettäisiin liikkeelle nollatilanteesta, niin oletusarvo on se, että ei ikä vaikuta tähän aktiivisuuteen, millä kuolemaa torjutaan millään tavalla. Katsotaan tulokset.
Mulla on tässä 10-vuotiskohortit alkaen alle 40-vuotiaat, 40, alle 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90 ja 90, 100-vuotiaat. Ja siinä nähdään kummaltakin vuodelta, siis sekä vuodelta 95 että 96, nähdään hyvin vahva laskeva trendi. Toin sanoin, mitä vanhempi ihminen on, sen rauhallisempi sen hänen lähestyvään kuolemaansa suhtaudutaan. Ja tästä kuvasta itse asiassa puuttuu vielä lapset, alle 20-vuotiaat, joiden kohdalla kuoleman torjumiseksi voi sanoa, että tehtiin kaikki mahdollinen. Ne tolpat oli itse asiassa 2 kertaa pidemmät kuin nämä pisimmät tässä. Me olemme siis nähneet aivan selvästi, että mitä nuorempi ihminen on, järjestelmä torjuu hyvin suurella panoksella tällaista, voi sanoa, luonnotonta kuolemaa, mutta biologisen kaaren lähestyessä loppuun kuolemaan suhtaudutaan tuntuvasti rauhallisemmin, jopa niin, että tässä loppuvaiheessa hoidon keskikustannus ei kovin paljon poikkea niin sanotusta hotellikustannuksesta, eli normaalista ylläpidosta. Onko tämä oikein vai väärin, on taas eettinen kysymys. Brittiläinen kirjallisuus puhuu, käyttää käsitettä the fair number of innings. Inning on pesäpallon sisävuoro. Ja sillä tarkoitetaan siis sitä, että jokaiselle ihmiselle täytyisi antaa oikeudenmukainen määrä sisävuoroja. Ja tällä halutaan kuvata sitä, että lapsille annetaan kaikissa länsimaisissa järjestelmissä tietyn sorttinen hiljainen etuasema hoitoa järjestettäessä. The fair number of innings. Toisaalta voidaan tietenkin sanoa, että ne ihmiset, jotka ovat suomalaisen hyvinvointivaltion omalla työllään ja omilla uhrauksillaan rakentaneet, olisivat myöskin yhtä oikeutettuja niin sanotusti massiiviseen hoitoon. En tiedä. Mutta oma toivoni on, että tämä tutkimus voitaisiin uusia tasan 20 vuotta myöhemmin ja ennen kaikkea sen vuoksi, että me voisimme nähdä sen, mitenkä nämä käyrät käyttäytyvät ja arvioida, jos tämä jyrkkyys alkaa loiventua, mikä osa siinä on oikeasti eettisesti motivoitua toimintaa ja mikä osa siinä on defensiivistä lääketiedettä. Defensiivisellä lääketieteellä tarkoitetaan toimintaa, jolla ei ole tarkoituskaan parantaa potilasta, vaan niin sanotusti turvata lääkärin ja sairaanhoitajan ja sairaalan selkänahka. Ja defensiivinen hoito on Suomessa suhteellisen nopeasti lisääntynyt. Mä toivoisin, että myöskin tätä seikkaa tässä alettaisiin tutkia, vaikka sitten teidän konsorttinne toimesta. Tiivistelmäni on siis se, että terveydenhuolto ei kykene lisäämään elinajan enimmäispituutta missään toistaiseksi. Menee kymmeniä vuosia ennen kuin me voimme terapeuttisesti puuttua ilmiön nimeltä vanheneminen. Suomalainen kuolema ei ole tasa-arvoinen. Osasyynä siihen on mutkikas peruspalvelujärjestelmä, joka minun käsittääkseni rikkoo perustuslain 6. pykälää. Me emme suinkaan ole tasa-arvoisessa asemassa, vaikka me haemme palvelut julkisrahoitteisista järjestelmistä. Ikä vaikuttaa ainakin 90-luvun puolivälissä hyvin vahvasti Suomessa annettu hoidon kustannusintensiivisyyteen. Ja tällä kuntauudistuksella paljon kohkatulla ei ole mitään ymmärrettäviä terveystavoitteita. Meillä asuu pitkäikäisin väestö Ahvenanmaalla, niin kuin lehdistä saimme lukea, eikä kukaan järkevä poliitikko ole toistaiseksi ehdottanut Sottungan kunnan lakkauttamista. Siellä asuu perästi 102 ihmistä. Kiitos. Hyvää iltapäivää, hyvä yleisö. Mun esitys, mä en aio käsitellä vakuutuslaskelmia, enkä sitä, että miten lasketaan erityisten elämänkaarien hinta, vaan oikeastaan mun esitys menee tällaisten kysymysten taustalle. Siihen kysymykseen, että miten ylipäänsä voidaan ajatella, että elämällä voi olla hinta, eikä tämä ole skandaali. Eikä elämä ole jotain sellaista, millä ei meidän normaalissa puhettavassa ole nimenomaan, eikä se ole jotain, joka on täysin hinnan ulkopuolella. Mulla on 3 teemaa, joista mä puhun. Ensimmäinen on tämän vakuuttamisen historia, lyhyt tematisointi siitä skandaalista, että elämä ja kuolema, että ne voidaan muuttaa joksikin rahalliseen, joksikin, jota voi ostaa ja myydä. Miten siihen ollaan päästy? Toiseksi lyhyesti vähän tekniikkaa, että miten käytännössä oikeasti sitten voidaan laskea hinta elämälle ja kuolemalle.
Kolmas teema on, mä esitän teille jonkin verran kuvia suomalaista vakuutusmainontaa 50-luvulta lähtien, ja siinä se idea on se, että mä näytän kuvastolla sitä, että miten teille itse kullekin, miten mulle voidaan myydä oma kuolema. Miten meillä jokaiselle voidaan oma kuolema myydä. Te lähdetään liikkeelle skandaalista. Skandaali tämä on sen tähden, että jos ajatellaan nyt, että me ollaan iltaa viettämässä ja juodaan viiniä ystävän kanssa ja mietitään, että mikä elämässä on tärkeää ja mikä kaikki saa olla rahallisesti vaihdettavissa, niin yksi asia, mitä meistä kukaan ei ajattele rahallisesti vaihdettavaksi, on kuolema tai elämä. Vakuuttaminen kuitenkin tekee. Vakuuttaminen on tekniikka, joka on meillä kaikkialla läsnä nykyyhteiskunnassa. Nykyyhteiskunta ei toimi ilman vakuuttamista. Meillä ei ole sairaanhoitoa ilman, että sairaanhoitotyötä tekevät ihmiset on vakuutettu. Meillä kukaan ei lentäisi minnekään ilman vakuutusta. Rahteja ei kuljetettaisi minnekään ilman vakuutusta. Vakuuttaminen on meillä kaikkialla. Mutta tämä on uusi asia. Ja pitkään oli niin, että vakuuttaminen oli moraalisesti epäilyttävää puuhaa. Se ajateltiin 1700-luvulla, pitkälle 1800-luvulle, niin Englannissa, Amerikassa, Ranskassa, Saksassa ja Pohjoismaissa. Joksikin sellaiseksi epäilyttäväksi asiaksi, joka kuuluu samaan perheeseen kuin yleinen uhkapelu, lotto. Ja sitten tällaiset niin kuin vakuuttamisen kaltaiset tuotteet kuin tonttiinit. Ne oli sellaisia, että ihmiset saattoi kerätä pooliin jotain resursseja, ja sitten aina kun joku, ja sitten siitä resurssista jaettiin esimerkiksi vuotuista elinkorkoa, ja sitten kun joku siitä poolista kuoli pois, niin sitten tietysti muut sai vähän korotettua elinkorkoa, ja kun toisiksi viimeinen kuoli, niin viimeinen jäljelle jäänyt sai massiivisen omaisuuden. Ja tämä oli tietysti, se oli niin kuin eräänlaista uhkapeliä tässä poolissa. Sitten vakuuttamisen suhteen oli sellaisia käytäntöjä, että saatettiin ikään kuin joku ikääntynyt sukulainen vakuuttaa ja sitten tavallaan se oli niin kuin vedonlyönti siitä, että saadaanko pian tästä vakuutuksesta omaisuutta vai ei. Mistä saatettiin tietysti tehdä paljon dekkareita, koska siinä oli niin kuin ymmärrettävä insentiivi aktiivisesti toivoa omaisen kuolemaa. No, tämä perhe kuitenkin alkoi eriytyä pikkuhiljaa ja tämä moraalinen epäilyttävyys, niin voi sanoa, että kun se alkoi hälvetä, niin ne asiat, jotka hälveni, oli nämä sen vastustamisen keskeiset syyt. Ja ensimmäinen mikä tätä henkivakuuttamista kohtaan loi pelkoa, oli se, että ajateltiin elämä joksikin sellaiseksi pyhäksi, välttämättömäksi tai Jumalan tahdon ohjelmaksi asiaksi, johon ei voida puuttua, johon ihmisen ei pidä puuttua sellaisella tavalla, että ruvetaan nimenomaan ottamaan siihen rahaa. Elämällä ei pidä pelata. Että vaikka elämää pitää ylläpitää ja sitä saa parantaa, niin sillä ei saa pelata. Epävarmuus ei ole pelin asia. Toiseksi pelättiin, että jos ihminen vakuuttaa itsensä tai läheisensä, niin tästä seuraa se, että itsestä ei enää huolehdita. Tämä on niin sanottu moraalikadon idea, joka on ymmärrettävä nykyään, jos ajatellaan ihan vaikkapa liikennevakuutusta. Voi olla pelko, että kun ihmisellä on liikennevakuutus, niin hän ei enää aja. Jos on kasko, niin ei aja enää ihan yhtä turvallisesti teillä. Eli että siinä on tietty kannustin siihen, että ei pidäkään itsestään huolta. Ja tämä kannustin pelättiin, että se ei kohdistu ainoastaan itseen, että ei pidetä itsestä huolta, vaan myös se, että minkälaisella sydämellisyydellä otetaan kanssa ihmisiä huomioon. Pelättiin, että jos meillä on sellainen järjestelmä, joka järjestelmänä pitää kaikesta huolta, niin me ei enää kohdata sitten silmästä silmään niitä kärsiviä, jotka on meidän kaduilla. Ja näinhän tämä on, jos ajatellaan nyt romanikerjäläisiä, niin siis suomalainen perussuhde on se, että koska meillä on järjestelmä, joka pitää köyhistä huolta, niin minkä oikeus heillä on sitten vielä niin kuin rokottaa meitä moraalisesti näyttämällä sitä köyhyyttä katujen kulmissa. Siis tavallaan se ajatus, että meillä on niin kuin, kun meillä on, että jos meillä on vakuutus, niin se on tällainen moraalinen tunne siitä, että pidetään toista huolta. Pelättiin, että tämä katoisi. No nyt sitten nämä pelot on hälventynyt. Ja tässä on monta syytä. Ensimmäinen ja tärkein syy on vakuuttamisen tekninen tehokkuus. Se on teknisesti erittäin tehokas tapa varautua tulevaan. Se ajatellaan, että ihmisellä on tulossa isoja menetyksiä, taloudellisia menetyksiä, ja jos hän haluaisi säästämällä varautua näihin menetyksiin, vaikka ajatellaan, että pitäisi vaikkapa tulipaloon varautua, niin sitten pitäisi säästää se asunto uusiksi. Mutta jos moni ihminen pelkää tulipalojen tulevan ja tietää, että vain harva talo palaa, niin me voidaan kerätä niin sitä summaa yhteen, että kaikki panee vain pienen osan siitä tulipalon kustannuksista yhteen, ja siinä yhteispotti korvaa kaikille. Sama tietysti pätee terveyteen. Kun me tiedetään, että ei jokainen saa tiettyä vaikeaa sairautta esimerkiksi, mutta joku meistä varmasti sen saa, niin silloin kannattaa yhdessä varautua siihen, ja silloin tämä taloudelliset haitat, mitä seuraa sitten sairastumisesta, niin me saadaan tehokkaasti se summa koko. Toiseksi 1800-luvun lopulla ja 1900-luvun alussa
Ajatus siitä, että vakuutustekniikkaa voidaan käyttää nimenomaan yhteisen hyvän rakentamisen yhdessä. Ajatus solidaarisuudesta, vastavuoroisesta huolehtimisesta ja sen vielä teknisestä toteutettavuudesta nimenomaan vakuutuksen kannalta, niin tämä sai jalansijaa. Ja kun ajatus siitä, että vakuuttaminen ei olekaan mitään sellaista, mitä jokainen ikään kuin pelaa oman elämänsä kanssa, vaan että se on nimenomaan se keino, jolla erittäin tehokkaasti me pidetään toinen toisistamme huolta. Kun tällainen ajatus sai jalansijaa, niin koko vakuuttaminen, myös yksityisvakuutus, alkoi tuntua entistä hyväksyttävämmältä. Ja kolmas seikka, joka sitten mahdollisesti antoi ihan uutta pontta sille, että voidaan vakuuttaa, on itse tämän vakuutusbisneksen, mutta kaiken muunkin bisneksen, sellaisen bisneksen, jossa otetaan riskejä ja saadaan voittoja, tuottoja, niin sen yleistyminen ja tavanomaistuminen. Ja ajatus siitä, että talouselämä on olennaisesti riskien ottamista, pyrkimystä riskien hallintaan, niin tämä muuttui tavanomaisemmaksi ja sen mukana vakuutustekniikka muuttui se joksikin, joka voidaan hyväksyä. Ja nyt olennainen asia on, että pikkuhiljaa 1900-luvulla vakuutuslaitokset alkoivat kerätä isoja omaisuuksia, joilla voitiin aktiivisesti rakentaa hyvinvointia. Ja niin kuin ajateltiin, alettiin nähdä, että tällaiset isot vakuutuslaitokset saattaa olla jonkinlaisen positiivisen rakentamisen välineitä, laitoksia, sen sijaan, että ne olisivat pelkästään just tällaisia niin kuin kasinoita, joissa pelataan elämällä ja kuolemalla. No, jos tässä on se yleinen niin kuin siihen, että miten tämä historia noin hyvin karkeasti, nopeasti yleistäen meni, niin sitten voidaan vähän lyhyesti tematisoida sitä, että miten sitten oikeasti annetaan elämälle hinta. Tärkeä asia on vakuuttamisen kannalta on, ja miksi tämä ei ole meille skandaali myöskään. Että mä yritin sanoa, että se on skandaali, mutta ei se meistä tunnu skandaalilta. Keskeistä siinä on se, että vakuuttamisessa elämään ja kuolemaan ei suhtauduta kokonaisvaltaisesti. Siinä ei ole eksistentiaalista suhdetta vakuuttamisessa ihmisen koko persoonaan, kuolevuuteen, vaan vakuutus on aina jotain, missä ihmisen elämä on ositettu sellaisiksi palasiksi, jotka voidaan tavalla tai toisella mitata rahassa. Eli että ei oteta kokonaista turokimmolehtoista huomioon, kun turokimmo vakuutetaan, vaan joitain turokimmon osia. Tavalla tai toisella katsotaan sitä turokimmosta jotain rahallistettavaa. Ja tietysti ensimmäinen, mitä voidaan vakuuttaa, on välittömät kustannukset. Eli että kun ihminen sairastuu, vammautuu tai kuolee, niin sitten tulee välittömiä kustannuksia. Ja tämä on nyt, jos ajatellaan yksityisvakuutuksen historiaa, niin keskeinen, että miten köyhät varattomat ihmiset saatiin vakuuttamaan itsensä, niin keskeinen syy oli se, että oltiin niin köyhiä, että pelättiin, ettei saada kunnon hautajaisia. Ja tämä oli, se oli niin kuin tavallaan kunnian menetyksistä suurin, että ei pystytty edes kunnon peijaisia järjestämään. Ja niinpä niin kuin ensimmäiset henkivakuutukset oli systemaattisesti sellaisia pieniä vakuutuksia, joilla taattiin kunnolliset hautajaiset. Eli ihan niin kuin yksinkertaiset kulut. Tämä elämän hinta tavallaan tuli niistä kuluista, joita piti kattaa. Mutta paljon olennaisemmin ja se, että miksi kysymys on isoista rahoista, niin on se, että mikä mitataan erityisesti rahan arvoiseksi, on ihmisen kyky tehdä työtä. Ja tämä on henkivakuutuslaitosten edelleen ja pitkään mainoksissa keskeinen teema, että mikä on sinun elämäsi arvokkain asia. Ja se ei ole Mercedes, eikä se ole edes ne helmet, eikä mikään, vaan se on kyky tehdä työtä. Ja tietysti tässä tulee vahvasti se, että se odotusarvo, mikä 20-vuotiaalla on siihen kykyyn tehdä työtä, on paljon korkeampi kuin esimerkiksi 45-vuotiaalla ja niin edespäin. Mutta se, mikä mitataan, on menetetty potentiaali. Eli että kun varaudutaan johonkin korvaukseen, niin ajatellaan ihmisen elämää potentiana ja raha, joka on itsessään oikeastaan pelkkää potentiaa, ei mitään sinänsä, vaan kykyä hankkia jotain muita asioita. Niin tämä elämä ja raha on helppo nähdä toistensa rinnastettavina ja toisikseen vaihdettavina, kun kummassakin kysymys on ensisijaisesti potentiaasta. Eli tuleva kyky tuottaa vaurautta. Tämä on se, mitä henkivakuutuksessa ja sairausvakuutuksessa ensisijaisesti korvataan. Mutta nyt on tärkeää, että tämä ei ole oikeastaan vakuuttamisessa koskaan yksilön potentiaalihinta sinänsä. Ei taaskaan vaan turokimma, vaan aina suhteessa toisten ihmisten elämään ja kuolemaan. Vakuutus toimii aina pooleissa, väestöissä ja kokonaisuuksissa. Ja silloin tärkeää on se, että lasketaan populaatiolle todennäköinen kuolevuus tai onnettomuus ja sairastavuus, alttius. Ja se potentiaali on suhteessa tämän koko populaation, että mikä on todennäköisyys, että 45-vuotias, kuinka paljon 45-vuotias vielä tuottaa elämässä ja mikä sille annetaan hinnaksi. Ja sitten se todennäköisyys, että tietyn ikäinen ihminen kohtaa jotain näitä haavereita, tulee onnettomuuksia, sairastuu, kuolee.
Ja sitten tämän, niin tavallaan, kun on tehty kartta siitä koko populaatiosta, että mikä siellä on todennäköisyyttä, että tietyn ikäinen ihminen sairastuu tai kuolee, eli, ja sitten myös, että mikä on keskimääräinen sen ansion tuottamiskyky. Tästä me saadaan sellainen kartta, jonka kautta voidaan kategorisoida ihmiset. Voidaan tehdä riskikategorioita, ja sitä kautta tällaisen karttaan sijoittamalla meidän jokaisen elämälle voidaan antaa arvo. Se on niin helppo, että nyt menee tästä heti vaikka menee vakuutusyhtiön nettisivulle pari klikkausta ja sieltä voi näkeä taulukosta, mikä on mun elämän arvo. Että ei se nyt niin skandaali. Se on siellä niin kuin helposti saatavilla itse kullekin. Eli tiivistäen tämän toisen osuuden, niin voisi sanoa, että elämän hinta. Elämällä on hinta. Se on se oma potentiaali, oma riski, joka suhteutetaan muiden ihmisten potentiaalia riskiin. Ja näin saadaan riskikategoriat niiden mukainen hinta elämälle. No nyt tämä pitää kuitenkin vielä myydä. Se, että me tiedetään tämä, niin tämä ei saa meitä hankkimaan henkivakuutuksia. Vakuutustarve ei ole sisäsyntyistä. Että kun vauva syntyy maailmaan, niin sen ensimmäiset sanat ei ole vakuutus, eikä mitään sen kaltaista. Syödä se alkaa heti ja muita ruumiintoimintoja, mutta vakuuttaminen ei tule ensimmäistä joukossa. Itse asiassa voidaan sanoa, että yksityisvakuutusta ei ole ilman, että sitä myydään. Ja voi ajatella vielä niin, että tämä abstrakti tuote, hyvin tekninen tuote, vakuutus, niin sen pakkaus, että jos me mennään kauppaan ja ostetaan joku tavara, niin yleensä se on jotenkin pakattu. Mutta miten on vakuutus pakattu? Miltä vakuutus näyttää? Vakuutus näyttää ensisijaisesti vakuutusmainokselta. Ja voisi sanoa, että vakuuttamista ei ole, ellei tavalla tai toisella meille kyetä myymään meidän omaa kuolevuutta. Ja nyt tässä kolmannessa osiossa mä sitten käyn läpi vähän sitä, että minkälaisella, niin kuin hyvin muutamalla esimerkillä sitä, että minkälaisella kuvastolla kuolemaa voidaan myydä. Salama-yhtiö 1950 näyttää tällaisen kuvan, he odottavat teitä. Aktiivinen mies ja täysin maasta kasvava, täysin liikkumaton perhe, joka ei kykene mihinkään muutokseen. Tällaisen aktiivisuuden ja stabiiliuden risteys, jossa on kolme pistettä, keskeinen vakuutusmainon keino, kun pitää puhua jo abstraktista tulevaisuudesta, tavalla tai toisella tehdä tulevaisuuksi joksiin sellaisiin, mikä on tässä läsnä. Kolme pistettä, he odottavat teitä, ja silloin voi, tämä on ilman muuta saman tien, tematisoidaan se poissaolon mahdollisuus, että voi olla, että te ette koskaan tulekaan kotiin. Mutta vakuutusmainoksissa ei koskaan ole pelkästään uhkaa, vaan niissä on aina myös, ja aivan järjestään mahdollisuuksia, koska kysymys on potentiaalista ja potentiaan arvon määrittämisestä. Nyt toi perhe ei ole selvää, että onko se jotain, joka jo on, vai onko se nuoren miehen unelma, että olisi toi talo. Todennäköisemmin se on unelma. Ja se hyvä, mikä elämässä on, niin se pitää turvata. Eli että tavallaan se kuvastossa samalla näkyy onni ja sitten sen onnen katkeamisen mahdollisuus. 50-luvulta vielä. Isä, älä mene. Ja tässä on kansanyhtiön mainoksessa on tällainen teksti. Aamulla varhain isä lähtee. Hän tekee työtä luodakseen lapsille tulevaisuuden. Elämä hymyilee aurinkoisesti. Ja nyt taas, jos on kolme pistettä aurinkoisen jälkeen, niin siinä on aika todennäköistä, että ei se aina tule hymyilemään aurinkoisesti. Näkemiin isä, huudahtaa koko perhe yhdestä suusta. Vain nuorin, joka ei ymmärrä, miksi isän päivästä toiseen täytyy lähteä, sopertaa pikku sydämestään esiin pelonsekaisen pyynnön. Isi, älä mene. Ellei isä palaisikaan. Onhan olemassa sellainenkin mahdollisuus. No, tällainen teksti ei ole iltasatu. Tämä ei ole jotain, millä pelotellaan tuota lasta, vaan tässä puhutellaan isää. Ja tässä ei puhutella isää sanomalla, että sinun tulevalla työurallasi potentia tienata on seuraava. Vaan tehdään hyvin vahva moraalinen suhde siihen, että sinulla on perhe. Ja se perhe kaipaa sinua, eikä ymmärrä, että miksi ehkä et tulekaan kotiin, jos sinulla jotain käy. Ja tietysti 50-luvun Suomessa se, että isät ei palaa, on hyvin konkreettinen, hyvin todellinen kokemus, johon voidaan vedota. Isät ei palaa välttämättä. Ja tähän vetoamalla saadaan isille vahva moraalinen tunne, että he ovat vastuussa näistä pienokaisista. He voivat hallita tulevaisuutta myös siinä tapauksessa, että he eivät palaisi. Eli että kysymys on teknisestä hallinnasta, johon heillä on moraalinen velvollisuus. Ja tämä moraalinen se on myös mahdollisuus. Ja näin kyetään niin tavallaan yhdistämään se tekniikka ja sitten se moraalinen tunne siitä, että voidaan olla vastuussa. Jos, ja nyt tämä kolme pistettä tyyppinen, tässä nyt vain kaksi, niin tämä on keskeistä. Nyt tietysti tiedetään, että tämän hetken suurin suomalainen henkivakuuttaja on IF. Mutta että jo 50-luvulla puhuttiin
sitä, että jos jotain tapahtuisi. Ja tämä vakuutusmainos on sellaisesta brosyyristä, josta tuosta nyt on oikean puolen tuon ydinperheen, niin kuin naistutkijat sanoisivat, heteronormatiivisen perheen, jossa on niin kuin aina tyttö ja poika ja isä ja äiti. Niin, sen pystyy kääntämään sitten ton, tästä pois tuosta tuon isän ja sitten se onkin surullinen kuva, jos jäisimme yksin. Se olisi kauheata. Ja se olisi kaikilla tavoilla kauheata. Perheeseen tulisi tyhjä paikka ja se olisi taloudellisesti kauheata. Mutta onneksi Suomen yhtiö on tuhansille Suomen kodeille ollut pelastava apu hädän hetkellä. Eli että nyt vaikka tämä olisi kauheata, niin Suomen yhtiö tulee ja tavallaan korvaa sen isän. Ja oikeastaan vähän vahingossakin sama yhtiö, mä en usko, että on tarkoitus, mutta saman aikaan ne näytti tuon niin kuin toisessa mainoksessa myös nojatuolin. Ja nyt nähdään, että kun tässä on ollut tuo Suomen yhtiö tullut väliin, niin äiti pääsee nojatuoliin. Eli että osoittautuu, että se tekninen välitys, että se isä muuttuu täysin korvattavaksi taloudelliseksi asiaksi, ja joka niin kuin se vakuutusyhtiö korvaa sen isästä, mikä siinä isässä oli taloudellisesti tärkeä. Ja perheen onni ei kärsi lainkaan. Ja tämä on tietysti liioitellut tulkinta tästä, että näin vakuutusyhtiö ei ollut tarkoittanut tätä luettavaksi näin. Mutta näiden rinnastaminen tuo sen olennaisen asian esiin, että vakuuttamisessa on kysymys onnesta, sen jatkuvuudesta ja sitten siitä, että vakuutusyhtiö välittää, sillä on tekniset keinot välittää tätä onnea ja taata sitä jatkuvuutta. Myös siinä, kun tullaan poissaoloon ja kuolemaan, niin silloin vakuutusyhtiö kykenee edelleen pitämään isän ikään kuin läsnä. Isän parhaat puolet, sen rahat. Mutta näissä mainoksissa on systemaattisesti kuitenkin, täällä on tämä sama kuva 60-luvulta kuin äsken, mutta se on tällaisessa laskelmissa, jossa lasketaan sitten hyvin teknisesti, että nämä määrät tarvitaan perheenhuoltajan poismenon jälkeen. Ja siinä tulee sitten hautauskulut, siinä tulee vuokramaksut ja niin edespäin. Eli tämä voimakas tunne siitä poissaolosta, voimakas vetoomus siihen, että noin ihana perhe, niin miten heille voi taata toimeentulon, se yhdistetään välittömästi näihin teknisiin laskelmiin. Ja nämä ei ole toisilleen vieraita asioita, vaan ne on niin kuin jatkuvasti limittäin ja toisiinsa yhteydessä. Esimerkiksi tällä tavalla, mitä jätän heille? Kuolema, jota ei kuvata kuolemisena, ei kuvata ruumiina niinkään, vaan se kuvataan poissaolon mahdollisuutena, sanastona, joka on kuvaa poissaolon mahdollisuutta. Niin se yhdistetään heti, kun se oikealla katsotaan, että mitä jätän heille, on tämä niin kuin oman poismenon horisontti avautuu, niin sitten se toisen puoli on kuitenkin se on onni, kun kiivetään vakuutuksen tikapuita, päästään taivaaseen, jossa voidaan hymyillä. Kokonaistarve on tyydytetty, ei huolta, että siinä ei ole niin kuin minkäännäköistä pelkoa. Mutta siis tekninen ja moraalinen, tekninen ja sentimentaalinen puoli liitetään aina yhteen. Ja uhka ja onni. Pieni lapsi, jonka takia isä ottaa vakuutuksen, on hyvin onnellinen, mutta sillä on hihna, että se ei pääsisi pakoon, ja sillä on hirvittävät sakset. Mutta se onnen ja uhan kaksinaisuus on kaikkialla läsnä. Ja silloin, vakuutus on jotain, jota voi nimenomaan mitata, mutta kun katsotaan, että mitä oikeasti mitataan, niin ei mitatakaan niitä teknisiä tietoja, vaan mitataan sitä perheen yhtenäisyyttä. Mitataan niitä ihmisiä, jotka on niin kuin hymyilee ja rakastaa toisiaan. Eli mittaaminen ja rakkaus taas tulee tässä kuvastossa niin kuin yhteen. Mutta mitä pidemmälle mennään, 80-lukuun tullaan ja 90-luvulle, sitä vähemmän alkaa sen uhkaava kuolemalla vakuutusmainassa esillä. Sitä enemmän se on vaan tätä ydinperheen onnea. Mutta saman tien, kun kuvataan tällainen onnen, annetaan onnen kuva ja sanotaan, että tämä on vakuutusmainos, niin siinä on se tunnelma on jo heti hieman uhkaava. Se vaan se, että tiedetään, että kysymys on vakuutuksesta, niin se tekee siihen. Ja silloin meillä voi olla tällainen niin kuin klassinen asetelma, jossa pellavapäiset pojat, tämä lainataan taidehistoriasta, ja tavallaan on vain autereista onnea suomalainen järvimaisema, ja se onnen kuva on tässä myös se, että kalastetaan, eikä oikein tiedä, mitä sieltä tulee, mitä pojat saavat elämältä. Siinä on se niin kuin konditionaali mukana, mutta koska se on vakuutusmainos, niin perheen isä tai äiti, tässä vaiheessa yhä enemmän vakuutusmainota on myös äideille, niin ilman muuta miettii sitä, että tonnehan ne voi plumpsahtaa ja mitä sitten, miten me hoidetaan tämä kaikki. Tai se niin kuin uhan kuva on siinä aina myös suuressa onnessa välttämättä varjostaa sitä. No, tällä esityksellä tässä on oikeastaan kaksi lopputulemaa, joita mä haluan painottaa tässä, että miten vakuutuksesta voidaan tehdä jotain, tai miten elämästä ja kuolemasta voidaan tehdä jotain sellaista, millä annetaan rahallinen arvo. Jos ensimmäinen on tämä ihan ajatus siitä, että elämää käsitellään jonain muuna kuin eksistentiaalisena, kokonaisvaltaisena sinä, että se iso kysymys siitä, että minä oikeasti kuolen, niin se muutetaan joksikin sellaisiksi teknistaloudelliseksi asiaksi, joka voidaan hallita. Mutta samalla on niin, että tätä vakuuttamista ei voi
voidaan myydä vain, jos tämä ymmärrys kuolemisen kustannuksista ja toisaalta tämä eksistentiaalinen kysymys siitä, että minä olen tärkeä myös muille, minua rakastetaan, minä rakastan muita, että nämä vuotavat ja valuvat toisiinsa. Tämä on siis, tämä on käännös englannin termistä overflow, mutta taloustieteilijät puhuu eksternaliteeteista. Ja nyt vakavasti on niin, että vakuuttamisen näkökulmasta tämä eksistentiaalinen kokonaisvaltainen ymmärrys kuolevuudesta ei ole varsinainen eksternaliteetti, se ei ole ulkoinen asia. Nimittäin vakuuttamista ei voitaisi myydä, ellei olisi sitä moraalista tunnetta vastuusta ja siitä, että minä haluan pitää perheen yllä. Tämä on se ensimmäinen asia, minkä mä haluan tästä ottaa. Eli että tekninen ja tämä eksistentiaalinen, vaikka ne esitetään toisistaan erillisinä, niin samalla niiden täytyy tukea toisia. Ja tämä toinen on tavallaan tämän saman asian sanomista hieman toisinsaan. Nimittäin tämä vakuuttaminen on, se on tekniikkana ja mainontana ja käytäntönä, se intensivoi suhdetta kuolemaan. Se on se meidän yhteiskunnassa, kun kuolema pidetään niin vähän esillä, niin tavallaan vakuutus on yksi niistä teollisuuden aloista, joille kuolema on kuitenkin keskeinen ja se on tärkeää, että sitä tavallaan toisella pidetään esillä. Ja sen vakuuttamisen kautta elämä näkyy jonain sellaista, mitä voidaan teknis-taloudellisesti hallita. Meillä on erinomaiset keinot hallita elämän arvoa, sitä, että mikä sen taloudellinen arvo on. Ja me voidaan hienoilla aktuaarisilla laskelmilla, me voidaan nähdä, että minkälainen se todennäköisyydet on ihmisillä sairastua ja kuolla. Mutta samalla on tämä moraalinen tunneperäinen suhde oman elämän rajallisuuteen ja läheisiin ihmisiin. Ja vakuutus sen sijaan, että vakuuttaminen nyt vaan olisi pelkkää tätä niin kuin vieraannuttavaa, niin kuin perinteisesti ajatellaan taloutta, niin itse asiassa kun katsotaan sitä, että miten vakuutus myydään, miten siitä puhutaan, niin se myös intensivoi sen tunteen, että minä olen vastuussa omasta perheestäni. Ja ilman sitä se ei voisi olla. Eli että tämä on niin kuin kahdenlainen intensivointi samanaikaisesti. Siihen perustuu se, että vakuutusta voidaan myydä ja että me voidaan ostaa oma kuolemamme. Tähän mä lopetan. Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolesta kaikille. Olen siis syöpätautien ja sädehoidon erikoislääkäri ja toimin HYKSin syöpätautien klinikan ylilääkärinä, mutta samalla Tampereen yliopistossa palliatiivisen lääketieteen professorina, eli palliatiivinen lääketiede on oireenmukaista hoitoa, saattohoitoa. Ja aiheekseni annettiin puhua syövästä. Mulla ei ole antaa syövälle eikä syöpäkuolemalle hintalappua, mutta jonkin verran käsittelen sitä, mitä syövänhoito maksaa, mitä se saisi maksaa, miksi se maksaa. Eli me tiedetään, että edelleen syövät lisääntyy voimakkaasti niin naisilla kuin miehillä, mutta ilahduttavasti, jos me katsotaan täältä 50-luvulta alkaen 2000-luvulle, niin syöpäkuolemat on merkitsevästi vähentynyt, vaikka syöpään sairastuu yhä useampi, yhä harvempi kuolee syöpään. Noin 11 000 suomalaista kuitenkin vuosittain kuolee syöpään ja syöpä on joka viidennellä pääkuolinsyy. Meillä on hyvin monta syöpätyyppiä jo nyt, missä elinaikaodotus tai 5 vuoden elinaikaodotus on yli 80%, eli 4/5 selviää vähintään 5 vuotta, ja yleensä jos selviää 5 vuotta, niin on hyvät mahdollisuudet selvitä siitä eteenpäinkin. Ja kaikista syövistä, kaikista syöpäpotilaista yli puolet elää vähintään 5 vuotta. Tässä esimerkki rintasyövästä. Lääkehoidoilla ja ylipäänsä lääketieteellä on viime vuosituhannella ollut kuitenkin iso merkitys, viime vuosikymmenillä anteeksi, iso merkitys syövän hoitotuloksiin. Toki valistus, varhaisdiagnostiikka, sillä on erittäin iso merkitys, mutta jos me katsotaan tässä riskiä rintasyövän uusimaan eri vuosikymmenillä, ja täällä niitä on turha edes lukea, pienellä kirjoitettu uusia hoitomenetelmiä, mitä on tullut, niin tänä päivänä riski rintasyövän uusimaan on enää noin 20%, eli joka viidennellä, itse asiassa lähempänä joka kymmenennellä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että valtaosa syöpään sairastuneista ihmisistä palaa, työikäisistä ihmisistä palaa työelämään. Et jos mä nyt sit yritän tätä kustannuspuolta tähän ottaa mukaan, niin tämä on yksi merkittävä asia
työkyvyttömyys. Jos keskimäärin 64% työikäisistä syöpään sairastuneista palaa työelämään, niin samanikäisistä noin 73% on työelämässä, kun heillä ei ole syöpää. Eli se on vähän alhaisempi, mutta kuitenkin ilahduttavan korkea luku, ei pelkästään rahassa ajatellen, vaan työ on kuitenkin paljon meidän elämän sisältöä ja me halutaan tehdä töitä. No myös levinneessä syövässä elinaikaodotus on pidentynyt, vaikka valitettavasti emme pysty vielä levinnyttä syöpää kuitenkaan parantamaan, mutta tässä jälleen rintasyöpä esimerkkinä. Täältä alhaalta päin ylöspäin mentäessä tulee käyriä elinaika keskimääräisestä elinajasta vuosina levinneessä rintasyövässä niin, että se oli 70-luvulla noin vuosi siitä, kun todettiin syöpä levinneeksi, niin potilas kuoli. Nyt se on lähempänä 5 vuotta, se keskimääräinen elinaika. Eli levinneenkin syövän kanssa nykypäivänä pystyy elämään. Toki merkitsevästi elinaika lyhenee, mutta ollaan saatu jonkin verran lisää elinaikaa. Ja toki hyvällä oirehoidolla, sivuvaikutusten hoidolla myös ihan laadukasta elinaikaa. No mistä nämä syövänhoitokustannukset muodostuu? 2004 vuonna vielä nähdään tuossa sinisellä ympyröitynä, että vuodeosastohoito oli suurin kulu syövän hoidossa. Lääkekulut, jotka on tuohon punaisella laatikolla laitettu, muodosti noin 1/10 syövänhoitokuluissa. Nyt tilanne on ihan toinen. Syövänhoito on pääasiallisesti avohoitoa ja sitä kautta avohoito- ja lääkehoitokulut, eli avohoidossa tietysti on paljon henkilöstökuluja, niin muodostavat jo yli 1/2 syövänhoitokuluista. No edelleenkin vuodeosastohoito on noin 1/3 kuluista. Ja sitten jos me katsotaan sairauseläkettä, sairauspäivärahoja, se on noin 15% syövänhoidon kulusta. Mutta lääkehoidosta, avohoidosta on tullut merkittävä osa näitä syövänhoidon kuluja. Ja syöpälääkkeet, jos katsotaan kaikki lääkekulut Suomessa, niin se on noin 12% koko lääkekulutuksesta Suomessa. Kasvu on noin 6% luokkaa vuosittain. Se on vähän rauhoittunut sitten 2000-luvun alun, jolloin tuli nämä kalliit biologiset lääkkeet käyttöön. Mutta mikä sitten oikeastaan siinä syövänhoidossa maksaa tai kenen hoito maksaa? Käytän rintasyöpää. Tämä johtuu paljon siitä, että olen itse hyvin niin kuin fokusoitunut rintasyövän hoitoon ja se on hyvin tuttu syöpätyyppi minulle. Ja se on myös yksi yleisimmistä syövistä. Jos me ajatellaan paikallista rintasyöpää, joka leikataan, ja me puhutaan näistä lääke- ja sädehoidosta, että ne on liitännäishoitoja, ne kestää semmoinen 4-6 kuukautta, tiputetaan sytostaatteja, annetaan tarvittaessa sädehoitoa. Sitten me toki jatketaan suun kautta olevia lääkkeitä 5 vuotta ja eteenpäinkin, mutta ne on hyvin edullisia. Se suurin kustannus tulee niistä sairaalassa annettavista, joskin avohoitona annettavista tiputuksista ja sädehoidoista. Mutta kun se on lyhyt jakso, noin 4 kuukautta se lääkehoitojakso, niin se tarkkoin summi on vaikea sanoa, kun koko ajan vaihdetaan näitä lääkekokoonpanoja, mutta sanotaan, että me puhutaan muutamasta 1 000 eurosta, jos tarvitaan sädehoitoa ehkä 5 000 eurosta. Tuolla suluissa on tuo 36 000 euroa, joka kuvastaa uusia biologisia lääkehoitoja, joita joka 6. rintasyöpäpotilas tarvitsee. Mutta silti se on rajattu aika. Se on iso potti rahaa kerralla, mutta se on rajattu aika ja nostetaan todennäköisyyttä parantua pysyvästi, niin kuin tuossa aikaisemmin näytin. Ne kulut tulee levinneen syövän hoidosta. Vaikka me ollaan siinä edistytty, niin taloudellisestihan tarkoittaa, että mitä pidempään elää levinneen syövän kanssa, niin hoitoja tarvitsee koko ajan. Ja silloin ne kustannukset, vaikka ne olisi samoja lääkkeitä kuin liitännäishoidossa, joskin siellä on isompi lääkevalikoima ja eri hintaisia lääkkeitä, niin se kuitenkin nousee tämän keston takia korkeammaksi. Ja samaten nämä välilliset kulut, eli sairauspoissaolo, eläke, kulut nousee, koska tuo nyt on hyvin niin kuin mun karkea arvio pienen aineiston perusteella, että noin 10% käy kyllä edelleen töissä levinneenkin syövän kanssa.
Eli jos me liitännäishoidolla estetään syövän leviäminen, niin se on erittäinkin taloudellista toimintaa. Liitännäishoito voi kerralla maksaa suhteellisen paljon, jos se vähentää syövän uusimia. Sitten saattohoito tai laajemmin ajatellen palliatiivinen hoito, se oireenmukainen hoito siellä elämän loppuvaiheessa, se ei välttämättä sinällään ole kovin kallista. Lääkehoidot siellä on hyvin edullisia, joskin toki siellä siinä vaiheessa enää työssä käy hyvin harva, mutta sekin on mahdollista olla avohoitopainotteista. Tuohon ihan laitoin vaan, tämä on vähän kiistelty asia, mutta puhutaan, kun arvioidaan esimerkiksi uusien lääkkeiden käyttöönottoa, että yksi lääkehoidolla saavutettu laatupainotteinen elinvuosi ei saisi kuitenkaan tulla lääkehoidollisesti maksamaan yli 50 000 euroa, ja tuo kyllä aika hyvin pitää paikkansa, että ei me tuon yli kovin paljon mennä. Mutta mitä vähemmän syöpä leviää, mitä aikaisemmin me osataan siirtyä oireenmukaiseen hoitoon, nähdään se raja, milloin syövän hoito ei enää tuota sitä toivottua tulosta, niin me pystytään kustannukset pitämään järkevinä. Käyttääkö Suomi hyvin paljon rahaa syövän hoitoon? Ei käytä verrattuna muihin maihin. Tämä on vähän vanha laskelma ja katsottu, että paljonko euroina menee per asukas. Se voidaan katsoa myös bruttokansantuotteena, niin Suomi on keskiarvon alapuolella, eli meillä on kuitenkin, johtuen paljolti kylläkin matalista palkkakustannuksista, niin ihan kohtuuhintainen syövän hoito. Mutta riski on, niin kuin Kekomäki tuossa aikaisemmin sanoi, että nämä marginaalihoidot ja hoitoyritykset alkavat kasvaa, ja sitä kautta me nostetaan kustannuksia ilman, että me saadaan vastaavasti yhtä hyvää hyötyä. Ja jos me mietitään, että mikä tässä saattohoidossa elämän loppuvaiheessa, mikä saattaa tehdä siitä kalliin, niin sanoisin, että se, että ei tehdä sitä saattohoitopäätöstä, vaan lähdetään jatkamaan syövän lääkehoitoja, jotka on kalliita. Yleensä lähdetään loppuvaiheessa kokeilemaan jotain uutta. Uudet lääkehoidot on aina kalliimpia kuin vanhat hoidot. Jos semmoinen standardi tiputus maksaa alle 1000 euroa, halvimmat muutaman 100 euroa kerta, niin kalliimmat maksaa 20 000 euroa per tiputus. Jos me lähdetään tällaisia hoitoja käyttämään ilman, että meillä on tiedossa selkeä hyöty. Eli jos me arvioidaan, että alle 10% enää potilaista voi hyötyä tästä hoidosta, ja se hyöty, mikä on elinajassa laskettuna, on viikkoja, 2 viikkoa, 3 viikkoa, 4 viikkoa, niin silloin kyllä täytyy miettiä, onko se raha käytetty järkevästi. Jos me ei kuitenkaan voida estää sitä jo käynnistynyttä kuolinprosessia, niin kuinka paljon me laitetaan rahaa siihen, sanoisin, epätoivoiseen taisteluun sitä kuolemaa vastaan. Se on yhdysvaltalainen tutkimus saattohoitopäätöksestä. Joka kolmannelle näistä yli 300 potilaasta oli saattohoitopäätös tehty yhteisymmärryksessä, ja 2/3 kanssa tästä asiasta ei oltu keskusteltu. Kun tämä päätös oli saatu tehtyä, niin tällaisia epätoivoisia, aggressiivisia hoitoyrityksiä tehtiin huomattavasti vähemmän, ja siirryttiin jatkohoitopaikkaan, saattokotiin, kotihoitoon varhemmin. Elvytyksiä oli vähemmän, tehohoitoja oli vähemmän, ja kuitenkaan se, mitä usein lääkärit pelkää, potilaat pelkää, että tämä tieto siitä, että ei ole enää hoitoa, mikä vaikuttaisi elinaikaan, on masentava. He ei ollut yhtään sen masentuneempia kuin ne, joiden kanssa sitä ei puhuttu. Ja elämänlaatu oli parempi näillä potilailla, keiden kanssa tämä asia oli keskusteltu, ja mitä parempi on potilaan elämänlaatu, sen parempi on omaisen elämänlaatu. No, toinen asia, että vaikka me kuinka sitten oltaisiin järkeviä näissä lääkehoitopäätöksissä, käytetään lääkkeitä silloin, kun ne hyödyttää, silloin kun todennäköisyydet laskee liian pieniksi ja saavutettava hyöty on liian pieni, eli puhutaan vain viikkojen hyödystä, niin jos meillä ei ole toimivaa hoitoketjua, jos me ei osata saattohoitoa, niin edelleenkään me ei silloin saada hyvää lopputulosta. Tässä on iso kanadalainen tutkimus, minkä takia kuolevat syöpäpotilaat viimeisen 2 elinviikon aikana hakeutuivat erikoissairaanhoidon päivystykseen.
31 000 potilasta. Ja tuohon on punaisella kirjoittanut päälle, nämä on ihan tavallisia oireita, vatsakipu, hengenahdistus, väsymys, tajunnan tason lasku. Ei nämä ole asioita, mihin tarvitsisi päivystykseen mennä, jos näihin asioihin puututtaisiin virka-aikaan, päiväsaikaan. Olisi hyvä hoitopaikka, hyvä potilaslääkärisuhde. Nämä asiat olisivat kaikki ennakoitavissa. Ja jos otetaan taas vähän sitä talousaspektia tämän inhimillisen kärsimyksen rinnalle, niin mitä tästä seurasi? 83,5%, eli 26 000 näistä potilaista jäivät erikoissairaanhoitoon kuolemaan. Eli tultiin kotoota kuolemaan erikoissairaanhoitoon. Se ei kuulosta kovin järkevältä. Ja ne, jotka vielä pääsivät sitten pois, tulivat hyvin pian takaisin ja kuolivat erikoissairaanhoidossa. Tämän takia STM on lanseerannut tällaisen saattohoitomallin, jossa pyritään tämä saattohoito porrastamaan joka tasolle terveydenhuoltoa niin, että me osattaisiin erikoissairaanhoidossa oireita lievittävä hoito, saattohoito, osattaisiin punnita, koska hoito on järkevää, mikä hoito on järkevää. Ja sitten meillä olisi kunnissa tällaiset alueelliset saattohoitokeskukset, jotka turvaisivat sen ympärivuorokautisen avun ja mahdollistaisivat sen kotisaattohoidon. Meistä kuitenkin suurin osa haluaa kuolla kotona tai olla ainakin ihan viime päiviin asti kotona, niin me tarvitsemme tähän selvän terveydenhuollon järjestelmän ja organisaation, ja tätä nyt kovasti luodaan. Ihan viimeisenä sanoisin, että kun terveydenhuolto ja lääketiede on niin paljon teknistymässä, ja me myös samanaikaisesti puhutaan, eli meillä on paljon mahdollisuuksia tehdä, meidän raja ehkä vähän hämärtyy, mitä kaikkea me oikeasti voidaan saavuttaa, kuinka pitkälle meidän täytyy taistella väistämätöntä kuolemaa vastaan. Jos tämä kuvaa syöpäpotilaan toimintakykyä, niin se on pitkään hyvä levinneessäkin vaiheessa, mutta siinä vaiheessa, kun me todetaan, että se syöpä vie voiton, onkologinen hoito ei enää jaksa jarruttaa, niin tässä vaiheessa olisi järkevämpi sallia luonnollinen kuolema, kun edelleen taistella sitä vastaan, koska se aiheuttaa vain kärsimystä, ja se on se, mikä tekee saattohoidosta kalliin. Jos tässä vaiheessa lähdetään tehohoitoon, elvytyksiin, kokeellisiin syövänhoitoihin, kuvantamisiin, verikokeisiin, niin me ei suinkaan anneta hyvää saattohoitoa, mutta me nostetaan saattohoidon hinta hyvin kalliiksi, eli me tehdään karhunpalvelus kaikille. Ja tässä ehkä pieni aasinsilta seuraavaan sessioon, että mä jotenkin toivoisin sellaista talonpoikaisjärkeä ja maltillista suhtautumista kuolemaan. Et silloin kun kuolema on tulossa, niin annetaan sen tulla. Ei epätoivoisesti yritetä jarruttaa, mutta ei yritetä jouduttaakaan, vaan suhtaudutaan siihen yhtenä tärkeänä osana meidän elämänkaarta, mutta yritetään tehdä siitä mahdollisimman arvokas ja myös siedettävä. Kiitoksia. Kiitos tästä kutsusta tulla tänne. Olen tosiaan vastatehtävässäni aloittanut ikäinstituutissa, ja kuten tästä diasta voitte päätellä, niin ikäinstituutti ei tutki eikä oikeastaan kehitäkään kuulemiseen liittyviä käytäntöjä tai tämän tyyppisiä asioita. Ja se, miksi minut on tänne kutsuttu, tuskin liittyy ikäinstituuttiin, jossa vasta aloitin, vaan siihen, että olen aikaisemmin toiminut valtakunnallisen sosiaali- ja terveysalan eettisen neuvottelukunnan Etenen pääsihteerinä. Ja Etene puolestaan on ollut saattohoidon kanssa tekemisissä oikeastaan siitä lähtien ja hyvän kuoleman kanssa, kun Etene on aikanaan perustettu. Ja viime vuosina sieltä on tullut kannanotto saattohoidosta ja eutanasiasta, joka julkisuudessa aina välillä näkyy muun muassa Helsingin Sanomissa tässä lähipäivinä muutamaankin kertaan. Ja sen lisäksi
Etene on seurannut sitä, millä tavalla saattohoidon järjestämisen tavat on Suomessa kehittyneet. Sosiaali- ja terveysministeriö, jossa siis tämä Etenekin sijaitsee, on julkaissut tämmöisen saattohoidon suosituksen siitä, minkälaista olisi hyvä saattohoito ja miten se pitäisi Suomessa järjestää. Ja sitä sitten Etene on yrittänyt omalta pieneltä, hyvin pieneltä ja rajalliselta osaltaan seurata. Ja sen lisäksi Etene koordinoi tämmöistä saattohoitotutkijoiden foorumia, jolla yritetään koota yhteen tämän alan tutkimusta tekeviä tahoja. Ja syy siihen on taas se, että saattohoitoa itse asiassa, siitä on hyvin vähän tietoa. Me tiedämme loppujen lopuksi aika vähän siitä, millä tavalla Suomessa kuollaan, millä tavalla ihmiset, jotka tässä ovat lähipiirissä, niin tavallaan kokevat myös nämä prosessit. Me tiedämme aika vähän esimerkiksi sairaaloiden käytännöistä, niistä on aika vähän tutkimusta. No sen lisäksi mä olen sitten omalta taustaltani ikääntymisen tutkija, olen tutkinut monia ilmiöitä, jotka liittyy ikääntymiseen, mutta aika paljon nimenomaan kohtelua, kohtaamista, iäkkään ihmisen kohtelua ja kohtaamista erityisesti silloin, kun hänen omat kognitiiviset kykynsä pitää tavallaan omia puoliaan on heikentyneet. Ja tähän tietysti liittyy monet eettiset kysymykset. No hyvä, sanon vielä sen taustaksi, että kun siis menin Eteneen, niin Etenessä oli jo tehty päätös siitä, että siellä tehdään kannanotto eutanasiasta. Ja sitten siinä matkan varrella tämän kannanoton sisältö ehkä laajeni. Se keskittyi enemmän saattohoitoon, se keskittyi enemmän ihmisarvon pohtimiseen tässä yhteydessä. Ja sitten sitä kautta lähestyttiin tätä eutanasiakysymystä. No mun tämän esityksen lähtökohtana on elämän ainutkertaisuus ja ihmisarvo. Mä ajattelen, että nämä on ehkä ne asiat, nämä peruseettiset asiat, jotka liittyy tähän eutanasiakeskusteluun ja myös ne jollakin tavalla niin kuin selittää sitten sitä, miksi tämä asia on meille niin vaikea. Että oli meillä eutanasia hyväksytty tai ei, toteutetaan sitä tai ei, niin se on aina eettisesti ongelmallinen. Tietenkin eettiset kysymykset sitten on vähän erityyppisiä, mutta se on ehdottomasti aina eettisesti ongelmallinen. Ja osaltaan tämä tietysti liittyy siihen, että me tunnetaan niin kuin elämän arvo ja me tunnetaan kiitollisuus siitä, että meillä on elämä. Ja me tunnetaan myös kipu ja kärsimys, mutta me ei oikeastaan tunneta kuolemaa. Että kuolema jää meille niin kuin arvotukseksi. Siksi me emme oikein tiedä, minkä puolesta me valitsemme, jos me valitsemme kuoleman edistämisen, eikö niin? Me tiedämme vain, että silloin emme edistä elämää. Mutta mitä edistämme, niin se jää meille arvotukseksi. No, Etene on määritellyt tähän tyyliin, että hyvä kuolema ei tarkoita elämän päättämistä kesken, vaan ihmisen turvallista saattamista kuolemaan. Siis turvallista saattamista kuolemaan. Lääketieteen kehitys pakottaa kysymään, milloin on armollisempaa muuttaa hoitolinja, kun jatkaa aikaisempaa hoitoa. Ja tästä valinnasta on tavallaan kyse saattohoidossa. Ja vielä niin, että kuolema on hyvä, kun kuoleva saa lähtörauhan. Ja jos mä kuuntelin tätä keskustelua, joka tässä käytiin edellisten puheenvuorojen päätteeksi, niin aika paljonhan tässä korostui juuri se, että pitäisi saada lähtörauha, pitäisi saada elää viimeiset päivänsä rauhassa sietämättömiltä kivuilta ja kärsimykseltä. No hyvä, mulla on tässä esityksessä kolme kysymystä tähän eutanasiakeskusteluun. Erityisen hyviä vastauksia ei ehkä ole, mutta jotakin näkökulmia näihin kysymyksiin. Ensinnäkin, mitä tapahtuu ihmisarvolle, kun lääketieteellinen teknologia kehittyy? Sehän kehittyy aika huimaa vauhtia koko ajan. Eikä pelkästään lääketieteellinen teknologia, vaan ylipäätänsä kaikki näinen tämmöinen biotekninen kehitys on aika huimaa. Toinen kysymys on se, että mikä on kuolemaan lähestyvien parantumattomasti sairaiden ihmisten hoidon tilanne Suomessa? Ajattelen, että tämä ilman muuta liittyy tähän keskusteluun eutanasiasta. Ja palaan siihen tuossa myöhemmin vähän tarkemmin, miksi näin ajattelen. Ja kolmas kysymys on sitten, että kuka voi arvioida kärsimyksen laadun ja määrän ja mitä on riittävä kärsimys? Riittävä kärsimys, että olemme oikeutettuja edes kysymään, olisiko tämän ihmisen kohdalla kuolema elämää parempi vaihtoehto. No, lääketieteen teknologia ilman muuta haastaa koko ajan elämän rajallisuutta ja ehkä tässä tämä otsikko on vähän liian kapea, nimenomaan siis tämmöinen biotekninen kehitys haastaa elämän rajallisuutta. Me näemme monia ilmiöitä, jotka tavallaan asettavat kyseenalaiseksi sen, mikä on elämän arvo, kenen ihmisen elämällä on minkäkinlainen arvo. Nyt en puhu taloudellisesta arvosta, vaan puhun ihan ihmisarvosta, joka niin kuin lähtökohtaisesti
ajatellaan niin kuin länsimaisessa etiikassa, että se on meillä jokaisella, kun me synnymme, niin se on meillä syntyessä saatu ja se on ikään kuin jakamaton. Mutta me näemme kuitenkin ilmiöitä, joita terveydenhuolto toteuttaa, jotka tavallaan asettaa meidät ehdottomasti kysymään, että mikä olisi ollut näiden ihmisten arvo, jotka sikiöseulonnoilla esimerkiksi seulotaan pois syntyvien lasten parista, jos näin voi sanoa. Tämähän ei ole Suomessa niin suuri ongelma, mutta se on muualla maailmassa mittava kysymys, erityisesti kun me katsotaan tyttöjen ja poikien, sitä kuinka paljon tyttöjä ja poikia syntyy joissakin maissa. No sitten on toinen kysymys, joka liittyy tähän, että meillä on entistä vaikeammin vammautuneita ihmisiä, meillä on entistä vakavammin sairaita ihmisiä, joita kyetään pitämään hengissä ja jopa parantamaan. Ja tavallaan tässäkin me koko ajan niin kuin venytetään tätä niin kuin hengissä säilymisen ideaa, tavallaan niin kuin elämän ja kuoleman rajaa. Käydään siinä sillä rajalla koko ajan niin kuin entistä ikään kuin onnekkaampaa kamppailua. Ja tässä kuultiin Martti Kekomäen esityksessä, että lääketiede ei ole varsinaisesti lisännyt meidän niin kuin ikään kuin tätä lajikohtaista elämämme pituutta, mutta on tämmöinen merkittävä lääketieteinen, voisiko sanoa varsin kaupallisvetoinen liike, anti-aging medicine, jossa tehdään paljon tutkimusta, paljon tuotekehittelyä, paljon markkinointia. Ja tällä on varsinkin tuolla Pohjois-Amerikassa aika suurikin merkitys. Ja siinä tavallaan tarkastellaan vanhuutta, siis ikään kuin patologisena prosessina, jota pitää korjata, ja ikään kuin koko niin kuin ihmiselämän tätä vanhenemisprosessia pitää hallita. Ja he ovat esittäneet itse asiassa kaikenlaista aika tiukkaa kritiikkiä perinteistä tämmöistä gerontologista tutkimusta kohtaan ja sanoneet, että sitä vaivaa kuoleman kultti, joka hyvin kuvastaa sitä, että heidän ajatuksensa on siis se, että tämäkin ilmiö olisi jollakin tavalla niin kuin hallittavissa. Eli tavallaan niin kuin tämä teknologinen prosessi on mun ymmärtääkseni vienyt vähän siihen suuntaan, että ollaan päästy tämmöiseen niin kuin vähän niin kuin biomedikalisaatioon niin, että enää ei ole kysymys sairauksen hallinnasta tai sairaudesta tässä yhteiskunnassa, vaan ihmiselämän ja ihmisen ominaisuuksien hallintaan ja muokkaamiseen liittyvistä kysymyksistä. Ja tällä on sitten omat vaikutuksensa. Tässä ongelmana, tässä niin kuin varsinkin tässä anti-aging-liikkeessä ja tässä koko niin kuin lähestymistavassa on ehkä se, että se vahvistaa tämmöistä niin kuin ikääntymistä syrjivää kulttuuria ja erityisesti se väheksyy ihmisen haavoittuvuuden olemassaoloa. Ja kysymyshän ei ole siis teknologiasta, joka nyt kehittyy jossakin irrallaan yhteiskunnasta, vaan sehän niin kuin heijastaa niitä yhteiskunnallisia arvoja. Se vaikuttaa omalta osaltaan myös näihin arvoihin siinä kehittyessään. Ja näin ajattelin, että se tekee tavallaan tästä haavoittuvuudesta, tästä kuolevaisuudesta entistä vaikeammin hyväksyttävän. No toinen tavallaan kysymys, jota tässä hiukan nyt pohdiskelen, on niin kuin se, että mikä on kuolemaan lähestyvien parantumattomasti sairaiden ihmisten hoidon tilanne. Siitähän kuultiin tässä edellä paljon. Nyt lähtökohtaisesti saattohoitohan, niin kuin ollaan tässä jo kuultu, se on parantumattomasti sairaan potilaan oireiden lievittämistä. Se on nyt se ensimmäinen, ehkä päällimmäinen, josta saattohoidon niin kuin idea on viety niin kuin eteenpäin, vaan palliatiivisen hoidon osalta. Ja lisäksi siihen liittyy ihmisen niin kuin fyysisten ja psyykkisten, sosiaalisten ja hengellisten tarpeiden huomioon ottaminen ja myös perheen tukeminen, joka tavallaan tarkoittaa sitä, että kun me tarkastellaan kuolemaan lähestyvien parantumattomasti sairaiden ihmisten hoidon tilannetta, niin meidän pitäisi pystyä tarkastelemaan tätä kokonaisuutta. Siis niin kuin ikään kuin sitä, että millä tavalla erilaisen kuolemaan lähestyvän ihmisen kärsimyksen osa-alueisiin, jos se niin halutaan sanoa, tai tuen tarpeen osa-alueisiin pystytään vastaamaan fyysisiin, psyykkisiin, sosiaalisiin ja eksistentiaalisiin kysymyksiin. Ja tavallaan lähestyvä kuolema, kärsimys ehkä itsessään pikemminkin haastaa oman elämän mielekkyyden kokemuksen. Eli tässä on niin kuin ehkä yksi haaste tavallaan tälle niin kuin, koko hoidolle ja palvelulle. No, mikä sitten
on saattohoidon tilanne, jos mä ajatellaan, että saattohoidon tilanne heijastaisi ylipäätänsä kuolemaan lähestyvien parantumattomasti sairaiden ihmisten tilannetta. No Etene teki viime vuonna 2012 kyselyn sairaanhoitopiirille ja suurille kaupungeille saattohoidon suunnitelmallisuudesta ja sen toteutuksesta. Nyt täytyy todeta, että Etene ei ole mikään tutkimuslaitos, se ei ole terveyden ja hyvinvoinnin laitos, jossa on hyvät resurssit tehdä tutkimusta, ja tämä oli hyvin pienimuotoinen, mutta lähes kaikki, jolta asia kysyttiin, vastasivat siihen. Me saimme siis raportit siitä, että minkälaisia saattohoitoon liittyviä suunnitelmia näissä eri sairaanhoitopiireissä on ja mitä siellä seurattiin ja noudatettiin. Ja sitten saimme kysymällä lisätietoja tiedot siitä, että paljonko siellä on paikkamääriä, minkälainen on osaamisen taso henkilökunnalla ja näin päin pois. Sen jälkeen tehtiin tämmöinen arvio siitä, että noin 500 potilaspaikkaa tarvittaisiin sairaaloissa, muissa hoitoyksiköissä ja kotisairaaloissa, siis koko maassa. Ja katsottiin, että miltä niin kuin näiden tietojen valossa, jotka saatiin suurilta kaupungeilta ja sairaanhoitopiireiltä, niin tämä tilanne näytti. Ja näytti siltä, että siellä paikkoja oli noin 300, eli paikoista puuttui, ei puolet, mutta 200. Ja tämä on niin kuin hyvin, hyvin karkea mittari, mutta se antaa niin kuin tavallaan tietoja siitä, että saattohoidon saatavuus maassa ei ole kovin hyvä. Ehkä jopa niin, että jos tätä pystyttäisiin tarkastelemaan paremmin niin kuin alueittain, niin sieltä voitaisiin löytää todennäköisesti aikamoisia alueellisia eroja. No, tästä huolimatta saattohoidon osaaminen oli vahvistunut, kun me verrattiin näitä tietoja aikaisempiin vuosiin, mutta että siellä oli paljon puutteita. No, mitä sitten, millä tavalla lääkärit ovat Suomessa arvioineet saattohoidon tilaa? Vuonna 2007 kysyttiin asiaa neljän erikoisalan lääkäreiltä, joista vain 36% muistaakseni vastasi tähän kyselyyn, eli tämä vastausprosentti on hyvin alhainen. Mutta näistä lääkäreistä suurin osa oli sitä mieltä, että saattohoidon laatu ei ole vielä maassa kovin hyvä. Ja sen lisäksi näistä lääkäreistä valtaosa, muistaakseni 96% tai 97% jotain tätä luokkaa, oli sitä mieltä, että saattohoitoa kehittämällä suurin osa tästä keskustelusta, jota käydään eutanasiasta, ikään kuin saataisiin hoidettua. Eli tavallaan kysymys on saattohoidon ongelmista. Tämä oli siis muutaman vuoden vanha. Eli kun katsoo tätä eutanasiakeskustelua, itselläni on tässä niin kuin aikaisempien tutkijavuosien varrella kertynyt tämmöinen lähes 40 vuoden Helsingin Sanomista koostuva aineisto, jossa yksi teema on kuolema. Ja katsoin sitä, että siellä niin kuin eutanasiasta on tasaisesti aina keskusteltu silloin tällöin. Ja aina se kietoutuu kysymykseen siitä, että ylipäätänsä kuolevaan lähestyvien ihmisten hoidon laadussa on koettu ongelmia. Arvottomuuden kokemusta siitä näkökulmasta. Ja vasta viime vuosina tavallaan tämä kysymys on kääntynyt siihen suuntaan, että ollaan ryhdytty keskustelemaan vaikeasti sairaiden ihmisten, kuolemaan lähestyvien ihmisten, jotka kärsivät ja joiden kärsimystä ei kyetä lievittämään hyvälläkään saattohoidolla näiden ihmisten kohdalla tästä ylipäätänsä koko eutanasian mahdollisuudesta. Eli tämmöinen niin kuin käänne tavallaan tässä keskustelussa on. Eli tavallaan ne ongelmat, jotka täällä niin kuin joitakin esimerkkejä, jos sieltä poimii, niin vois jotenkin ehkä summerata niin, että vaikka kivunhoidolla pystytään lievittämään valtaosaa fyysisestä kivusta, niin kaikki ei saa asianmukaista hoitoa, ja tämä on tietenkin selvä puute. Ja kuolemaan lähestyvän potilaan kohtelussa on kulmia, se me tiedetään, ei elvytetä päätöksestä, käydään koko ajan keskustelua, millä tavalla ne pitää tehdä, ketä pitää kuulla, tämän kaltaisia ilmiöitä. Vainajan käsittelyssä on piirteitä tämmöisestä vähän niin kuin teollistumisesta, että me keskitetään. Että jos me ajatellaan, että hyvään kuolemaan kuuluu myös niin kuin vainajan arvokas kohtelu, niin tavallaan, tai voinko sen sanoa kohtelus, käsittely, onkohan se oikea sana, niin me ollaan nyt koottu näitä ruumiinavauspaikkoja sillä tavalla, että meidän vainajamme nykyisin matkustavat enemmän, paljon pidempiä matkoja kuin aikaisemmin. Vainajia keräillään yhteen. Vainajat
poistuvat vähän eri tavalla sairaaloista kuin joskus viime vuosina ja näin päin pois. Ja sitten ehkä tämmöinen vielä niin kuin neljäs iso kysymys, joka liittyy näihin iäkkäiden ihmisten palveluihin, jossa nyt jo on niin kuin nähty paljon ongelmia, jotka on ollut taustalla tietenkin ikälain säätämisessä. Ikälaista on puolestaan keskusteltu jo vuosikymmenten ajan. Ja nyt kun meillä niin kuin väestö ikääntyy hyvin nopeasti, niin meillä tavallaan nämä iäkkäiden ihmisten palveluiden haasteet on entistä niin kuin kiperämpiä kysymyksiä koko yhteiskunnalle ja erityisesti tietysti iäkkäille ihmisille ja heidän läheisilleen. Ja tietenkin on selvää, että eutanasiahan ei missään tilanteessa voi olla minkäänlainen ratkaisu iäkkäiden ihmisten hoivapalveluiden puutteisiin. Nämä on niin kuin täysin kaksi eri asiaa. Eli tavallaan Etene tässä omassa kannanotossaan lähti siitä, että palveluiden ongelmat on ratkottava ennen kuin voidaan harkita eutanasian hyväksymistä osana terveydenhuollon toimintaa, jos silloinkaan siis, mutta ainakin, että ensin pitää niin kuin ratkoa nämä ongelmat. Me ei voida niin kuin huonossa tilanteessa tavallaan lähteä tälle tielle. No, sitten vielä tämä elämän mielekkyys ja kärsimys. Tässähän on, niin kuin tässä on jo aikaisemminkin todettu, niin kysymys on hyvin monimuotoisesta ilmiöstä, hyvin monimuotoisesta niin kuin tavallaan kärsimyksestä, joka on niin kuin aina tietysti kokijalleen todellista ja se on myös aina tilannesidonnaista. Ja osa tästä kärsimyksestä, erityisesti fyysistä ja psyykkistä kärsimystä, voidaan arvioida, sitä voidaan lievittää. Mutta sitten on nämä eksistentiaalisen kärsimyksen ja sosiaalisen kärsimyksen kysymykset, joiden niin kuin arviointi ja lievittäminen vaatiikin ihan toisenlaista osaamista, toisenlaista lähestymistapaa, ja onko ne loppujen lopuksikaan lievitettävissä. Siitä tiedämme kovin vähän. Ja tavallaan tähän, siis suuri osa siitä hyvinkin rajallisesta tutkimuksesta, jota meillä on, esimerkiksi vaikkapa Hollannista, jossa on katsottu, että mistä syistä ihmiset ovat pyytäneet eutanasiaa omalla kohdallaan, niin ne liittyvät niin kuin myös tähän eksistentiaaliseen kärsimykseen, eli siihen, että oman elämän mielekkyys on kadonnut. Ja Hollannissakaan tämä ei ole niin kuin syy, hyväksyttävä syy tällaisen eutanasiapäätöksen tekemiselle, josta johtuu siis se, että Hollannissa niin kuin valtaosa näistä pyynnöistä torjutaan, eli niihin ei suostuta. Eli tavallaan on niin kuin monta eri asiaa, mutta että jos nyt jotenkin niin kuin typistää, niin voisi sanoa, että on niin kuin vaikea määritellä kärsimystä, sitä milloin se on riittävää ja milloin sitä ei voi muutoin lievittää, koska meillä on kysymys näin monimuotoisesta ilmiöstä. No, eutanasiasta siis Etene otti tähän asiaan kantaa vuonna 2011. Ja kannanoton pääviesti oli se, että saattohoitoa on kehitettävä. Ja erityisesti on kehitettävä sitä puolta saattohoidosta, joka tällä hetkellä aiheuttaa sellaisia tilanteita, että hyvälläkään saattohoidolla ei kärsimystä pystytä lievittämään riittävästi. Eli pitää kiinnittää huomiota niihin ihmisiin, jotka jäävät niin kuin sietämättömien kipujen ja kärsimyksen kanssa tällä hetkellä, ja jotka sitten pyytää kuolinapua. Toisekseen Etene totesi, että eutanasiasta on syytä käydä kyllä keskustelua juuri näiden potilaiden kohdalla, joilla on niin kuin sietämätöntä kärsimystä, jota ei hyvälläkään saattohoidolla kyetä riittävästi lievittämään, jotka itse toivoo kuolemaa. Siis on syytä keskustella, tämä oli se kannanotto. Ja tämäkin kannanotto on hyvin radikaali. Et jos katsotaan sitä, minkälaisia kannanottoja muut bioeettiset toimikunnat ympäri maailmaa on tehneet, niin tämä on poikkeuksellisen radikaali. Ja syy sille, että miksi tämä asia on niin kuin kaikin puolin niin kuin tavallaan eettisesti hyvin hankala tai ihan käytännöllisestikin äärimmäisen hankala, ja ehkä siellä on niin kuin suorastaan ratkaisemattomia ongelmia, niin ne liittyy aika paljon
ehkä tuohon kärsimyksen arvottamiseen, mutta tietysti myös laajempiin kysymyksiin terveydenhuollosta. No, eutanasianhan niin kuin yhdysvaltalaisessa keskustelussa liitetään nimenomaan itsemäärääminen. Ja itsemäärääminen on niin kuin asia, joka meillä terveydenhuollossa yhä enemmän niin kuin herättää keskustelua, ja meidän terveydenhuolto ohjataan yhä enemmän siihen suuntaan, että potilaista tulisi asiakkaita. Ja tietysti silloin tämä eutanasian kiinnittäminen tähän itsemääräämiseen ilman muuta vaatii silloin kyvykkyyttä. Se vaatii kyvykkyyttä niin kuin hankkia ikään kuin tietoa, kykyä ymmärtää se tieto ja niin kuin kykyä tehdä päätöksiä, mahdollisuuksia myös tehdä niitä päätöksiä. Ja tämä itsemääräminen ei missään tapauksessa ole ainoa olennainen arvo, joista pitää keskustella silloin, kun puhutaan eutanasiasta. Eutanasia liittyy monia uhkakuvia. Tässä niistä niin kuin, tavallaan mun omasta näkökulmastani vain muutamia. Ensinnäkin kuolemaan lähestyvän ihmisen välineellistyminen on minusta semmoinen ihan olennainen asia, josta pitäisi vähän keskustella aika paljonkin. Mitä tapahtuu luottamukselle terveydenhuoltoon, jos terveydenhuollon toiminta ulotetaan kuoleman edistämiseen? Nythän puhutaan tästä luonnollisen kuoleman sallimisesta, mutta se on vielä eri asia kuin se, että tehdään aktiivisia toimia ihmisen elämän päättämiseksi. Tiettynä hetkenä siis, että ne tehdään tiettynä hetkenä, määrätään, milloin ihminen ikään kuin kuolee. Lääkäreiden kohdalla lääkärithän vastustavat, pääosa lääkäreistä vastustaa eutanasiakysymystä ylipäätänsä sen käsittelyä, koska he kokevat, että heidän pitää ottaa kantaa mahdottomaan asiaan ja heidän on toimittava vastoin lääkärin etiikkaa. Ja tämä ei tietenkään tarkoita, että kaikki lääkärit on tätä mieltä, mutta enemmistö on tätä mieltä. No, itse ajattelen myös, että tässä ollaan sellaisessa tilanteessa, että jos lähtisimme eutanasian tielle niin, että siitä tulisi osa terveydenhuoltoa, niin silloin me avaisimme portin myös sille, että terveydenhuollon ammattilainen voi vakaumuksensa perusteella kieltäytyä jostain toimenpiteestä. Ja tämä voi viedä sitten monenlaiseen erilaiseen suuntaan, ja ainakin se vie ehkä yhdenvertaisen kohtelun näkökulmasta ehkä ongelmallisille teille. Ja sitten on kaltavan pinnan argumentti, jota itse pidän kyllä ihan perusteltuna. Eli ajatus siitä, että jos vakaaseen tahtoon perustuva kuolinapu hyväksytään, niin helposti liuutaan myöhemmin sellaisille alueille, jossa hyväksytään myös tämä toisenlaisissa tilanteissa. No, Hollannissa, jossa tämä eutanasia nyt on kaikkein niin kuin vakiintunein koko maailmassa, niin kuolinapua saavien määrä, prosentuaalinen osuus, ei ole noussut. Siinä mielessä tämä kaltevanpinnan argumentti ei siis siellä näytä pitävän paikkaansa, mutta Hollannistakin jo tiedetään, että siellä on vaikeasti muistisairaita ihmisiä, joille on tehty eutanasiapäätöksiä, jotka eivät ole selvästi kykeneviä ilmaisemaan omaa tahtoa. No, sitten on tämä suomalainen kummallisuus, ehkä varmasti kuulemme siitä tässä myöhemmin. Avustettu itsemurhassa avustaminen ei ole Suomessa kriminalisoitu, niin kuin se on monessa muussa maassa, mukaan lukien Pohjoismaista ainakin Norja. Ja tämä on asia, josta yllättävän vähän meillä keskustellaan. No, sitten on vielä tämä viimeinen asia, joka liittyy tähän Helsingin Sanomien julkaisemaan Gallupin tekemään kyselyyn, jonka itse niin kuin näen, että on aika kohtuutonta laittaa rinnakkain kysymys, että pitäisikö Suomen irtautua rahaliitosta ja kannatatko eutanasiaa. Että jotenkin niin kuin, kun asia irrotetaan niin kuin kontekstistaan ja sitten siitä tehdään pääuutisia, niin minusta se ei ole kunniaksi kyllä Gallupin toiminnalle. Ja ajattelen, että eutanasia liittyy niin olennaisesti ihmisyyden ydinkysymyksiin, että sen kysyminen yhdellä kysymyksellä, on se kysymys mikä tahansa, on arveluttavaa. Ja viimeinen asia ehkä, jonka haluaisin sanoa, joka liittyy sellaiseen hyvin pieneen tutkimukseen ALS-potilaista. Siis heillä on etenevä sairaus, joka heikentää heidän elämänsä laatua ulkopuolisen silmin voimakkaasti ja varmasti myös heidän itse kokemanaankin. Niin kuitenkin heistä moni siellä ihan sairauden loppuvaiheessa näkee elämässään mielekkyyttä, elämässään laatua silloin, kun omaiset tai hoitohenkilökunta ei enää sitä näe. Kiitoksia. Kuolema on tasa-arvoinen tapahtuma, jolla se on koettu jo aikoja sitten, ja se yhdistää erilaiset säädöt.
Moni muistaa Juisin laulu, jossa hän sanoi, että elämästä ei selviä hengissä, ei tuossa kengissä eikä missään jengissä. Juisi jatkaa, että pian on elokuu ja minä olen viljaa. Sen jälkeen tulee lokakuu, jolloin muualla on ennen kuin huomaatkaan. Eli jokaisella on kerran edessä oma lokakuumme. Ei ole elämää ilman kuolemista. Kuolema ei ole sairaus, elämän loppu, lyhyt tien. Kuolevat etsivät turvaa ja lohtua kaikista lähteistä, monet myös niistä niin kuin taivaan valtakunnan maallisilta edustajilta, jotka uskovat rukouksen ja esirukouksen parantavan voimaa. Minulle läheisen syöpään sairastuneen ja siihen kuolleen poikani käsitys siitä alusta oli tyly. Jumala oli antanut hänelle parantumattoman taudin, pitikö hänen vielä rukoilla ja anoa samalta Jumalalta apua, että tämä oli haluton ja parantumattoman syövän kyseessä oli kykenemätön antaa. Tarvitsemme maallisempia ratkaisuja tällaisessa epätoivoisessa tilanteessa. Sellaisessa tilanteessa ovat monet suomalaiset kansan enemmistö valmis antamaan kuolinapua eli eutanasia sellaiselle kansanihmiselle, jonka sietämättömiä kipuja elämisen tuskaan ei lääketieteen keinoin pystytä torjumaan eikä edes riittävästi lievittämään. Kun esimerkiksi joka kolmas suomalainen sairastuu kansantautiimme syöpään, meillä kaikilla on vaara kuulua tähän kolmasosaan. Syöpä on parantumaton eikä sietämättömiä kipuja pystytä torjumaan. Kuolema on joka tapauksessa tulollaan. Kuoleman jouduttaminen on vaihtoehto. Ongelma on se, että laki ei sitä tässä asiassa salli Suomessa, ei salli eutanasiaa kuoleman jouduttamista, joka tapauksessa kuolevalle ihmiselle. Eutanasia on sallittu kolmessa maailman maassa, Benelux-maissa, Hollannissa, Belgiassa ja Luxemburgissa. Suomessa laki ei salli kriminalisoitua, laki ei kriminalisoi itsemurhaa eikä säädä rangaistusta siitä auttamisessa. Sveitsi on esimerkki maasta, jossa on käytössä avustettu itsemurha. USA on käytössä kolmessa osavaltiossa. Kun puhutaan eutanasiasta, useimmissa maissa, muissa maissa vaaditaan ei niinkään eutanasiaa eli kuolin apua, vaan nimenomaan avustettua itsemurhaa, jossa asianomainen itse tekee tämän ratkaisevan askeleen eli ottaa myrkyn. Ja tältä osin tämä avustettu itsemurha on vaihtoehto myöskin suomalaisessa keskustelussa. Vaikka avustaminen itsemurhassa ei ole laitonta, saattaa tuottaa Suomessa lääkärille sekä juridisia että sosiaalisia ongelmia. Siksi yksikään lääkäri ei tule julkisuuteen kertomaan avustamastaan itsemurhasta, vaikka epäilemättä monet lääkärit ovat antaneet kärsiville ja kuoleville potilaille äidin pyynnöstä arvokasta ja armorikasta kuolinapua. Olen ihmetellyt Turun joulurahan julistuksessa Jeesuksen armorikasta syntymäjuhlaa. Mitä se on se armorikas? Tätä se on siellä elinkaaren toisessa päässä. Hyvää kuolemaa, eutanasiaa, avustettua itsemurhaa, ilman ristillä rikkomista. Mitä tulee asian mittasuhteisiin, myös Hollannissa on 4000 eutanasiaa ja avustettua kuolemaa, missä sen lisäksi on 200 avustettua itsemurhaa. Sveitsi, joka on tässä asiassa paljon esillä, siellä annetaan vain 300 avustettua itsemurhatapausta vuodessa. Noista 160 lisäksi ulkomaalaisille. Eli itse asiassa eutanasiassa valtamaa on Hollanti, Sveitsi on vain sivujuoni. Siellä kuitenkin avustettu itsemurha on tarjolla kansalaisille ja myös ulkomaalaisille. Kun ollaan laillistamassa hyvää kuolemaa, eli eutanasia on kreikan kieltä ja hyvää kuolemaa, minä lähden siitä periaatteesta, että vain sietämättömät kivut ovat tärkeitä. Tärkeä peruste kuolinavun saamiselle. Monet lääkärit, jopa kroonisten ja ei-kuolemansairaan ihmisten kipujen torjunnan ammattilaiset, sanovat, että kaikki kivut voidaan ja osataan torjua kemiallisesti. Täällä tuli aikaisemmin esille asiantuntijan näkemys siitä, että kivut ovat hoidettavissa. Näin ei ole asianlaita. Terveydenhuollon ylilääkäri Juha Hänninen sanoi 8000 kuolemantapauksen asiantuntemuksella,
että monet tapaukset on tapauksia, jos kivuntorjunta ei toimi. Ja minulla on täysi syy uskoa häntä. Myöskin kivuntorjunta on Suomessa heikoilla, jota osoittaa se, että on kansalaiset joutuvat esittämään omaisina läheisinä kritiikkiä kivuntorjuntaa kohtaan, heidän omaisensa ja kuolevat omaisensa eivät ole saaneet asianmukaista kivuntorjuntaa. Minä ekonomina tiedän, että kipua pitää lähestyä ylhäältä alaspäin. Ensinnä mennään kivun päälle, sieltä lähdetään päästä vähiten alentamaan lääkitystä, jotta kipu saataisiin hallintaan. Eli kipua ei tavoiteta alhaalta ylöspäin. Kaikki lääkärit eivät tätä tiedä. Se on koulutuksen puutetta. Lääkärikoulutuksessa, näin olen ymmärtänyt, annetaan kuoleman koulutusta, vaan 2 teoreettista tuntia koko koulutuksen aikana. Sillä koulutuksella ei tulla kuoleman asiantuntijaksi. Kun puhutaan eutanasiasta, minä haluan määritellä sille täsmälliset ehdot. Pitää todeta lääketieteellisen perusteella, että kuolema on joka tapauksessa lähestymässä. Potilaan kipuja ei kyetä lääketieteen opeille ja parhaallakaan lääkeaineella torjumaan, että se on aina ja kaikissa olosuhteissa todistettavasti potilaan oma tahto. Lisäksi tämän potilaan oma tahto pitää olla depressiosta vapaa tahto, eli siis niin kuin psyykkiset seikat eivät voi olla eutanasian perusteella tahdonilmaisuus huomioille. Ilman toivoa on vaikea elää. Ihme paranemisen esiintyy ja sellainen on kuin voittaisi lotossa jättipotin. Kun joku voittaa, sitä tosiasiaa ei pääse pakoon, että suurin osa lottaista ei voita. Sama koskee parantumattomien sairauksien ihme parantumista. Joku voittaa siinäkin kenties jättipotin ja paranee, mutta useimmat eivät parane. Kanssaihminen tarvitsee siinä tilanteessa lääkärin ja hoitohenkilökuntaa, joilla on taito, inhimillinen kokemus, valmius ja lämpö kohdata kuolemaan tuomittu epätoivoinen ihminen. Jos toivottomuuden ongelmaa ratkotaan ilman kokonaisvaltaista inhimillistä hoitopanosta ja potilasvastuuta, se johtuu osittain lääkäreiden koulutuksen ja ammattitaidon puutteesta. Kiireinen ilmapiiri, potilaalle käsittämätön ammattikieli, henkilökuntapulaa ovat toivon tappajia. Toivon tappajiin kuuluu myös tämän ajan helvetin kone Google, josta löytyvät kuin tarjottimelta kaikki viimeisten viikkojen muiden saman taudin potilaiden viimeisten viikkojen hirmuiset koettelemukset. Eikä sellaista toivon tappajaa vastaan voi taistella, meillä on pillereillä ja palleroilla. Toivoa ei aina ole niin kauan kuin on elämää. Mutta ei sitä toivoa silti pidä tappaa. Se kyllä kuolleentuu itsessään. Mahdollisuus eutanasiaan tuottaa toivon kuolemassa ilman sietämättömiä kipuja. On erinomaisen tärkeä toivo, koska useimmat kuolevat pelkäävät nimenomaan näitä sietämättömiä kipuja. Jotkut vaativat eutanasiaa vapaaksi niin, että se toimisi kuin jokamiehen oikeus. Olisi sellaista ultraliberaalia, meidän aikamme tuottaa ultraliberaalia ajattelua. Se olisi sellaista ultraliberaalia valinnan vapautta, että kansalaisi voisi mennä kuolemaan supermarkettiin, ostaa sieltä sopivan kuolemistuotteen ja menetelmän kenties erikoistarjouksessa. Eutanasian ja laillistamisessa päälinja on se, että on kysymys ennen muuta kuoleman jouduttamisesta säännellyissä olosuhteissa ja vasta sen jälkeen, kun kaikki muu on tehty, eikä sietämättömien kipujen todellisuudessa ole mitään muuta tapaa enää jäljellä. Tässä yhteydessä voidaan kysyä, onko ihmisarvoista elämää se, että täysin dementoituneita kommunikointi- ja liikuntakyvyttömiä vanhuksia makuutetaan terveyskeskusten vuodeosastolla vuositolkulla. He eivät ole kuolemansairaita. Teinien eutanasiaa voidaan ulottaa, koska potilaan tai vanhuksen oman tahdon tulee aina olla määränä tekijä, että sitä ei ole saatavissa dementoituneita ihmisiä. Tässä ongelmassa meidän on vielä keskusteltava yhteiskunnassa, mutta se on liian herkkä, hienovarainen, jotta siitä löytyisi alustajia. Tämä ongelma on todellinen. Eutanasia ei ole siihen ongelmaan ratkaisu. Aallinen tapa jouduttaa kuolemista on sedaation mahdollisuus. Sillä tarkoitetaan nukuttamista ikuiseen uneen.
Silloin ei anneta ruokaa, eikä juomaa, eikä nesteitä, kuona-aineet lakkotaan katedroinaan pois. Sedaatiosta päätettäessä ollaan jo helvetin esikartanossa. Siitä päättävät muu kuin potilas itse. Ne lääkärit saivartelevat mielestäni, jotka sanovat, että ihmistä ei sedaatiolla tapeta, vaan hän kuolee luonnollisen kuoleman. Tai se joutuna sillä aiheutetaan kuolema heti. Tai periaatteessa käytännössä lopputulos on sama, jos on tehtävä kompromissi, olkoon sitten tämä sedaatio kansalaisoikeutena. Se on eutanasia eri nimellä. Mutta kun annetaan piikki, josta ei jonka jälkeen ihminen enää herää, niin ihmettelen, että mikä ero on tällä piikin antamisella ja 4-6 vuoden odottamisajalla siihen näin, että tämä myrkky tappaa heti, koska joka tapauksessa ihminen kuolee tämän toimenpiteen seurauksena. Kuolevia kanssaihmisiä voidaan asianmukaisella saattohoidolla valmistaa siihen, mitä on tulossa. Lääketieteen keinot elämän pidentämiseksi loppuvat ja tulee hyvästietoinen aika. Julkisiin terveyspalveluihin pitää kuulla tehokas kivuntorjunta, toimiva saattohoito sekä hyvä kuolema eutanasia. Suomessa ei ole kuolemisen tasa-arvoa, sillä kuolemisen palveluja ei turvata kaikille kansalaisille maan kaikissa osissa tasa-arvoissa. Saattohoito ei kuitenkaan ole eutanasia vaihtoehto. Eutanasia tarvitaan siitä huolimatta niille potilaille, joiden kipuja ei voida torjua lääketieteen keinoin. Saattohoito pitää saada kuntoon maassamme eutanasian laillistamista riippumatta. Kaikki kuolemat eivät siis pääse hyvään saattohoitoon. Monissa kunnissa ei säästösyistä turvata kuolevien ja heidän omaistensa tarvetta privaattiin kuolemaan. Aivan liian usein potilas joutuu viettämään viime hetkensä säilymäkisiin eristetyissä vuoteissa, suurissa potilashuoneissa, jos huonet polevit intiimien asioiden ulkopuolisina kuuntelijoina, kaikki heidän itsensä kivulle ominaisen ääntelyyneen, ovat asiakulmattomia todisteja tässä ainutkertaisessa tapahtumassa kanssaihmisen kuolemassa. Näyttää siltä, että Suomi on arvokkaan kivuttoman kuolemisen takapajulla lähes kansainvälistä mutasarjaa. Suomalaiset lääkärit ovat moniosaajia, mutta kuoleminen ei kuulu jokaisen maallisesta osaamisalueesta samaan tapaan kuin tautien torjunta elämän säilyttäminen. Lääkäreillä on tässä tilanteessa paljon parantamisen varaa. Lääkäreiden ammattiliitto, lääkäriliitto ja kirkko vastustavat eutanasiaa. So what? Pari asiantuntijaryhmää. Kansa kuitenkin on valmis hyväksymään eutanasian siihen tarkoitukseen soveltumalla menetelmillä. Eutanasia on vaihtoehto silloin, kun kipujen torjuntaan eivät pysty papit eivätkä lääkärit, jotka edustavat fundamentaalista opillista itsekyyttä näin ammattiharjoitteen eettisessä moraalisessa paatoksessa puheen, kun aikuvat ihmisarvosta. Silloin ihmisarvo kuuluu myöskin kuoleville. Eutanasia ei ole tappamista eikä murhaamista. Se ei ole armomurhaa eikä armotappo, vaan se on sairaan parantamista. Se ei ole sairaan parantamista eikä elämän säilyttämistä. Se on inhimillistä ja armorikasta kanssaihmisen auttamista pois kipujen orjuudesta. Ja on tilanteita, jossa muuta vaihtoehtoa ei ole. Tiedossa ei ole, mistä on peräisin. Raamatusta se ei ole sanonta. Kärsi, niin kirkkaamman kruunun saa. Useimmat kuolemansairaat ihmiset eivät kilvoittele kirkkaista kruunuista, sillä sellaisia ei ole heille enää mitään käyttöä. Kärsiä saa, mutta ketään ei saa pakottaa kärsimään. Siitä on kysymys, että eutanasiaa ei hyväksytä, jos ei hyväksytä avustettua itsemurhaa, joka mielestäni kuuluu sivistyneen yhteiskunnan inhimillisiin perusoikeuksiin. Loput tässä asiasta. Viime kuussa ilmestyneessä kirjassa, jonka olemme Ilkka Taipaleen kanssa toimittaneet eutanasiaa puolesta ja vastaan. Paula Kokkonen on myöskin tämän kirjan kirjoittaja. Siinä on 20 kirjoittajaa eri mieltä kuin minä näissä kysymyksissä. Mutta tämä kirja on sekä puolesta että vastaan. Ja tarjoaa näkökulman siihen, mitä eutanasia on, miksi se pitää tulla tai miksi sitä ei saa yhteiskunnassa laajasta. Kiitos.
oma näkökulmani on tosiaankin tämä oikeudellinen. Ja tässä heti alkuun tietysti voi todeta, että mikä on se perusongelma oikeudesta kannalta. Se on tietysti se, että meillä on sekä perustuslaissa, ihmisoikeuksissa että muussa lainsäädännössä lähtökohtana hengen suoja sillä tavalla, että lähtökohtaisesti ihminen ei saa itse päättää kuolemastaan. Ja tämä tausta on syynä siihen, että oikeudellisesti tämä on näin hankala kysymys kuin minkä yritän nyt sitten tässä esityksessäni selvittää. Ensinnäkään eutanasian käsitettä ei määritellä Suomen lainsäädännössä. Sitä vastoin kahdessa eduskunnan lakivaliokunnan kannanotossa on pohdittu eutanasian käsitettä ensimmäisen kerran vuonna 1969, jolloin pohdittiin tätä määritelmää ja selitettiin, että se on armeliasta tai säällistä tapahtuva toisen elämän lopettaminen. Ja itse asiassa tätä samaa määritelmää käytetään muun muassa Belgian 2002 eutanasialaissa. Mutta tässä on heti tehtävä se tärkeä täydennys, että silloin kun me julkisesti keskustelemme eutanasiasta, niin pääsääntöisesti tarkoitetaan lääketieteellistä eutanasiaa, eli kuolinapua, toisin sanoen lääkärin myötävaikutuksella tapahtuvaa, ja sitten on vielä nämä lisäkriteerit, toivottomasti ja tai kivuliaasti tai erityisen kivuliaasti kuolemansairaan kuoleman lievittämistä tai jouduttamista potilaan tahdon mukaisesti. Tässä on mielenkiintoista verrata heti tässä yhteydessä tähän Belgian vuoden 2002 lakiin, jossa nämä rankaisemattomuuden edellytykset muotoillaan juuri vastaavan tyyppisesti, että on oltava lääkärin suorittama ja potilaan oltava lääketieteellisesti toivottomassa, pysyvien ja sietämättömien kärsimysten tilassa. Kärsimyksiä ei kyetä muuten lievittämään ja ne ovat aiheutuneet sairaudesta tai onnettomuudesta seuranneista vakavasta ja parantumattomasta vaivasta. Tässä tullaan varmasti hyvin lähelle tätä Esko Seppäsen tapaa määritellä näitä sallittavan eutanasian edellytyksiä. Tuossa vuoden 1969 rikoslakiuudistuksessa säilytettiin jo rikoslain säätämisen ajalta vallinnut oikeustila siinä, että itsemurhan edistäminen ei ole rangaistavaa, mutta silloin vielä säilytettiin tämmöinen lievennetty rangaistus pyynnöstä surmaamisen tapauksessa. Tämä viimeksi mainittu lievennys on poistettu sitten 1995. Palaan myöhemmin vielä tähän rajanvetoon, milloin on kyse sitten itsemurhan edistämisestä, milloin pyynnöstä surmaamisesta. Tässä merkittävässä vuoden 1969 lakivaliokunnan kannanotossa haluttiin jättää hyväksyttävän lääkintäkäytännön. Ja tässä voidaan käyttää nimitystä myöskin tavan ja oikeastaan tavanomaisen oikeuden varaan se, millä edellytyksillä ennusteiltaan toivottomien potilaiden tietyistä näiden elämään pitkittävistä tai ylläpitävistä hoitotoimista saadaan luopua. Tätä ei siis haluttu ottaa määritelmäksi, vaikka se olisi ollut lakivaliokunnalle mahdollista. Tämä kanta muuten vastasi jo edeltäjäni professori Inkeri Anttilan vuonna 1945 esittämää oikeustieteellistä käsitystä, nimenomaan tästä passiivista eutanasiasta, koska tälle on annettu tuo tarkentava nimitys, että se on lääketieteellisen passiivisen eutanasian keskeinen sisältö. 70-luvun keskustelussa, johon osallistui muun muassa silloin oikeuslääketieteen professori Unto Uotila, hänellä oli ihan sama kanta. Ja tämän mukaisesti hän määritteli sen vain hiukan tarkemmin. Sitten hän kiinnitti huomiota siihen, että muusta eutanasiasta ei ollut tarpeen oikeastaan säännellä, koska jo silloin tunnustettiin vahvasti potilaiden itsemääräämisoikeus, kieltäytyminen hoidosta. Ja silloin hän viittasi myöskin aivokuoleman käsitteen hyväksymiseen. Myöskin se hänen mielestään vähensi muunlaisen sääntelyn tarvetta. No, vuoden 1995 rikoslakiuudistuksen yhteydessä
oli myöskin esillä kuolinhoitoa, eli tuota, niin sanottua passiivista eutanasiaa koskeva rajoitussäännös, mutta lopullisesta esityksestä se jäi pois. Mutta tällöin eduskunnan lakivaliokunta otti asiaan kantaa ja katsoi, että potilaan kuolinhoitoon kuuluu vakiintuneen, se kuuluu vakiintuneeseen hyväksyttävään lääkintäkäytäntöön, eli tapaan, mutta katsoi, että olisi tarvetta perusteellisesti selvittää, tarvitaanko tarkentavaa sääntelyä tästä. Ja itse asiassa itse laadin rikoslakiin otettavan alustavan säännösehdotuksen, joka silloin kuului, että tämän luvun säännöksessä tarkoitetaan rikoksena ei pidetä sitä, että yhteisymmärryksessä kuolemansairaan potilaan kanssa luovutaan hänen elintoimintojaan ylläpitävistä hoitotoimenpiteistä, suluissa kuolinhoito tai toimeenpannaan tällaisen henkilön vakaa pyyntö hänen kuolemansa jouduttamisesta, eli kuolinapu. Ja silloin edellytetään, että tästä annetaan sitten laintasoiset tarkentavat säännökset. No, lakivaliokunta ei kuitenkaan asiasta lausunut sen tarkemmin kuin tuon yleisen toivomuksen siitä, että asia pitäisi paremmin selvittää. Sitten jotakin keskeisiä tähän oikeudelliseen arviointiin liittyviä kehitystekijöitä. Varsin merkittävä oli lääkinnonhallituksessa vuonna 1982 antamat terminaalihoito-ohjeet, jotka on tavallaan perustana sitten näille myöhemmille saattohoitosuosituksille, niitä edelleen tietysti kehittäen. Sitten laki potilaan asemasta ja oikeuksista, jossa laintasoisesti säädetään potilaan itsemääräämisoikeudesta ja vajavaltaisen potilaan asemasta sekä luodaan perusta niin sanotun hoitotahdon oikeudelliselle sitovuudelle. Sitten merkittävää on myöskin Suomen liittyminen Euroopan neuvoston ihmisoikeussopimukseen vuonna 1990 ja perustuslakiuudistus vuonna 1995. Ja viimeisimpänä on mainittava Euroopan neuvoston biolääketiedesopimuksen saattaminen Suomessa voimaan 2010. Näillä on merkitystä sitten, kun mahdollisesti mietitään eutanasiaa koskevaa tarkempaa sääntelyä. Nyt kuitenkin tässä omassa esityksessäni kiinnitän erityistä huomiota Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisuun, koska nyt täällä varsinkin ei-juristeille on tärkeää todeta se seikka, että Suomen oikeusjärjestyksen kannalta Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisulla on erittäin merkittävä asema. Toisin sanoen vakiintunut Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen käytäntö on asiallisesti perustuslain tasoinen Suomea sitova ja esimerkiksi lainsäätäjän otettava nämä ratkaisut huomioon samoin myöskin lain soveltajien. Että viime kädessä näitä voi joutua pohtimaan kaikissa niissä tilanteissa, jossa nousisi esille jonkun henkilön vastuusta mahdollisen kielletyn eutanasian tapauksessa. Ja mielestäni näihin tapauksiin ei suomalaisessa keskustelussa ole kiinnitetty riittävästi huomiota, vaikka itse asiassa tämä brititapaus päätettiin aikanaan suomalaisen tuomarin, eli Matti Pellonpään johdolla, ja tätä pidetään käänteentekevänä ratkaisuna. Ja sen takia olen tässä vähän tarkemmin kuvannut sitä. Siinä iältään 43-vuotias valittaja oli naimissa hänellä tytär. Hänellä oli motorisen hermoston sairaus, johon liittyi kehon tahdonalaisiin lihaksiin vaikuttava etenevää lihasheikkoutta. Sairauden edetessä kädet ja jalat sekä hengitystä säätelevät lihakset tulivat hyvin heikoiksi. Kuolema seuraa yleensä hengityslihasten heikentymisestä, mikä johtaa keuhkojen vajatoimintaan ja keuhkokuumeeseen. Mikään hoito ei voi estää sairauden etenemistä. Tämä sairaus todettiin vuonna 1999, minkä jälkeen hänen tilansa nopeasti heikkeni. Ja sitten tämän hakemuksen tekoaikaan hän oli päällisesti halvaantunut kaulasta alaspäin, eikä hän kyennyt puhumaan ymmärrettävästi, ja häntä ruokittiin letkulla. Ja odotettavissa oleva elinikä oli viikkoina tai kuukausina. Kuitenkin hänen älynsä ja kykynsä tehdä päätöksiä olivat säilyneet ennallaan. Ja tässä oli sitten kysymys, mä en ihan kokonaista lue, mutta mahdollisesti joku teistä ehtii sen tuosta
dialta katsoa. Siinä valittaja pyysi asiansa välityksellä ylemmältä syyttäjäviranomaisesta sitoumusta sille, että hän häviämistään vastaan ei osoita syytettä, jos tämä auttaisi häntä hänen tahtonsa mukaisesti tekemään itsemurhan. Pyyntöön ei kuitenkaan suostuttu ja valittaja vaati tuomioistuimelle tekemällään hakemuksella päätöksen kumoamista ja sen vahvistamista, että asiassa ei meneteltäisi lainvastaisesti, jos pyydetty sitoumus annettaisiin. Tuomari hylkäsi hakemuksen ja valittaja valittua hylkäämisestä ylähuone. House of Laws pysytti alemman oikeuden päätöksen. Sitten valittaja kuoli, mutta tämä periaatteinen kysymys meni Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen. Ja tässä on nyt hyvin merkittäviä nimenomaan nämä perustelulausumat, koska tässä Euroopan ihmisoikeustuomioistuin ensimmäisen kerran pohti kysymystä ihmisen oikeudesta päättää kuolemastaan tai kuoleman tavastaan. Se, mikä tässä kuitenkin heti alkuun todettiin, että tästä ihmisen elämänsuojaa koskevasta Euroopan ihmisoikeussopimuksen pykälästä ei voitu johtaa oikeutta kuolla kolmannen henkilön, joka julkisen viranomaisen avustamana. Ei siis ollut tällaista positiivista velvoitetta valtiolla luoda sellaista lainsäädäntöä tai keinoja, jolla tämä toteutettaisiin. Mutta tässä on nyt merkittävää juuri se, että täällä hyvin vahvasti kuitenkin todetaan nämä muutamat periaatteiset merkittävät seikat, että ihmisarvo ja ihmisoikeuden suoja sisältyy Euroopan ihmisoikeuksien perusolemukseen. Ja tämä niin sanottu oikeus arvokkaaseen kuolemaan periaatteessa tunnustettiin, että se on luettavissa Euroopan ihmisoikeussopimuksen yksityiselämän suojaa koskevasta artiklasta. Tässä on tiettyä tulkinnanvaraisuutta, mutta tulee hiukan selvin tuosta toisesta tapauksesta esille. Mutta se, mikä sitten tässä oli juuri merkittävää, että tuomioistuin katsoi valtiolla olevan huomattavasti harkintamarginaalia, ja oikeastaan niitä rajoja tulee vain siitä, että pitää huolehtia haavoittuvassa asemassa olevista, sellaista, jotka eivät kykene itse pätevästi suostumaan. Ja muun muassa tällaista syystä on katsottu, että valtiolta ei voi edellyttää positiivisia toimenpiteitä tällaisen lainsäädännön luomiseksi. Mutta jos sellaista sitten luodaan, niin sitten pitää huolehtia siitä, että ei pääse tapahtumaan väärinkäytöksiä. Vähän samalla tapaa kuin Esko Seppänen tässä esityksessään totesi. Ja tätä oikeastaan täydentää sitten tämmöinen tuoreempi haastapaus, joka liittyy Sveitsissä tapahtuneeseen tilanteeseen. Se oli otsikoitu tuo päätös, lokattiinko vaikeasti mielisairaan yksilön oikeutta määrätä elämänsä päättämisestä, kun arvokkaan ja kivuttoman kuoleman mahdollistaneen aineen saaminen edellytti psykiatrisiin tutkimuksiin perustettua lääkemääräystä. Ja tässä olen nyt myös suhteellisen laajasti kuvannut tätä. Tässähän oli tällainen Dignitas-yhdistys, joka ilmeisesti siellä juuri toimii myöskin. Sitä sinne pitää, että ulkomaalaiset menevät usein Sveitsiin, koska siellä tämä itsemurhan edistäminen ei lähtökohtaisesti ole rangaistavaa. Tämä rinnastui niin pitkälti Suomen tilanteeseen, jossa meillä ei myöskään itsemurhan edistäminen ole rangaistava. Ja tässä oli nyt kysymys siitä, että hän ei sitten saanut sitä lääkemääräystä, jolla hän olisi halunnut tämän itsemurhansa toteuttaa. Ja tässä katson myöskin, että on erittäin merkittäviä nämä tuomioistuimen periaatteelliset lausumat, koska itse asiassa niitä joudutaan käyttämään niiden tulkintavaikutuksen vuoksi selvitettäessä Suomenkin voimassa olevan oikeuden tilaa näissä asioissa, kun meillä on tiettyä epäselvyyttä, niin kuin tuolla myöhemmin vielä pikkusen tuon esiin. Eli tässä myöskin johdettiin se, että tästä on johdettavissa oikeus määrätä sitten, millä tavalla ja millä hetkellä ihmisen elämä tulee päättyä. Mutta sitten se, että tämä positiivista velvollisuutta valtiolla ei kuitenkaan katsottu olevan. Ja tässä nyt entistä selvemmin todettiin, että tämä on siinä määrin semmoinen moraalikysymys, että eri valtioissa
tilanne hyvin paljon eroaa, ja esimerkiksi ne maat, joissa itsemurhan edistäminen ei ole rangaistavaa, hyvin harvoja. Eli siinä jää tälle kansalliselle lainsäätäjän harkinnalle hurjasti tilaa. Mutta tässäkin korostetaan sitä, että jos on tämänkaltainen lainsäädäntö niin kuin Sveitsissä, niin tulee huolehtia siitä, että tämmöiset avuttomassa tai haavoittomassa olevassa asemassa olevat ihmiset, niin heidän etunsa tulee otetuksi huomioon ja huolehditaan siitä, että tämä päätöksenteko perustuu pätevään tahdonmuodostukseen. Tässä oli mielenkiintoista se, että siinä vielä korostettiin sitä, että hänellä kuitenkin oli tietty mahdollisuus sitten saada sitä lääkärin tukea ja jopa sitten mahdollisesti saada tällainen lääkärin antama lääkemääräys, joka on sitten mahdollistanut sen mukaisen itsemurhan toteutusta vain, jonka tämä valittaja esitti. Mä en tätä nyt ajanpuutteen vuoksi käyttää tarkemmin läpi, mutta siihen voidaan tietysti tarvittaessa palata. Mä itse vaan korostan sitä, että esimerkiksi kun Etene teki tämän viimeisen selvityksen, niin se ei lainkaan viitannut Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisuihin, jotka on aivan ratkaisevan tärkeitä Suomen lainsäädännön kannalta. Että ne on niin kuin se pohja, joka asettaa rajat sitten niin kuin suomalaiselle lain soveltajalle tässä ja myöskin vaikuttavat tietysti lainsäätäjään. No nyt tulenkin näihin nykytilan ongelmakohtiin ja sitten ensin tässä toistan tästä ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisujen merkityksestä. Ja on selvää, että jos on vain kaksi tällaista keskeistä ratkaisua, niin niiden merkityksen tulkintaan jää tietysti tulkinnanvaraisuutta. Ja ilmeisesti on niin, että joudutaan sitten vielä odottamaan tarkentavaa oikeuskäytäntöä, mutta tässä tulee jo tiettyjä raameja, jotka voi sitten käytännössä heijastua suomalaisen lainsäädännön soveltamiseen. Tämä juuri, että vakiintunut käytäntö asettaa rajat kansalliselle lainsäätäjälle ja sillä käytännöllä vaikutusta tulkinnallisesti myöskin näihin lain sovellutuksiin. No tässä me katson nyt sitten niin mitä positiivista on tapahtunut tässä sääntelytilanteessa. Et meillä on juuri saatu näitä uudistettuja ohjeita, jotka tosiaankin niin mielestäni osaltaan ylläpitävät ja kehittävät tätä hyväksyttävää lääkintäkäytäntöä tai tapaa. Sitten toinen merkittävä lainsäädännön kehitys on se, että meillä on nyt edunvalvontavaltuutuksesta annettu laki, jossa henkilö oikeutetaan nimeämään joku hänen haluamansa henkilö valvomaan hänen etuaan muun muassa hoitotoimenpiteissä henkilön toimintakyvyttömyyden tai toimintakyvyn rajoittumisen varalta. Eli tämä on semmoinen tärkeä osatekijä, että millä ihminen voi varmistaa, että silloin hän itse kykene enää muodostamaan sitä tahtoaan asianmukaisesti, niin hän voi etukäteen nimetä tällaisen henkilön. Sen sijaan toinen hanke, joka on jäädytetty STM:ssä, joka minusta on tarpeen vaatima, se pitäisi se jäädytys poistaa siellä. Meillä on syntynyt tästä niin sanotusta hoitotahdosta sen verran tulkinnanvaraisuutta, että on syytä täsmentää sitä potilaslain sääntelyä. Ja tässähän oli tässä jo 2003 esillä olisi ehdotuksessa sen kaltainen pykälä, että henkilön vakaasti ja pätevästi ilmaisesta hoitotahdosta voidaan poiketa vain, ja sitten on tarkkaan lueteltu ne seikat, jolloin siitä voidaan poiketa. Tässä on epäkohta. No sitten jos tullaan tähän alussa mainitsemaan rajanvetoon, pyynnöstä surmaisia rankaisematta itsemurhan kesken, niin tässä olen kuvannut sen peruseron. Eli että surmaamisessa tosiaan se varsinainen täytäntöönpanon toimentekijä on se ulkopuolinen, avustamisessa vain edistetään eri tavoin tätä täytäntöönpanotoimen
suorittamisesta, tyypillisesti esimerkiksi se, että henkilö pystyy itse nielemään lääkkeet ja toinen toimittaa niitä tarkoitusta varten. Mutta tässäkin on sitten aina muistettava, että jos on kysymys henkilöstä, joka on ikään kuin välikappaleen asemassa ja tämä niin sanottu avustaja tämän pystyy havaitsemaan, eli että tältä henkilöltä puuttuu kyky itsenäisesti päättää tässä asiasta, niin siinä voi joutua niin sanottuna välisenä tekijänä vastuuseen siitä surmaamista. Että tässä on tavallaan hyvin tarkkaa juuri se, että nämä haavoittuvassa asemassa olevat tai sitten sellaiset, joiden oikeuden toimintakyky on rajoittanut, että heidän etunsa tulevat otetuksi huomioon myöskin, kun pohditaan tätä rajavetoa, että mikä on rangaistavaa ja mikä rankaisematonta. Tässä on tietysti rajavetoon liittyviä vaikeuksia myöskin siinä, että meillä kuitenkin hyväksytään tämän niin sanotun hyväksyttävän lääkintäkäytännön perusteella tämän tyyppisiä aktiivisia toimenpiteitä. Ja tässä on nyt juuri kysymys, että kun se sitten viime kädessä määräytyy sen hyväksyttävän lääkintäkäytännön tavan perusteella, niin on tietysti tärkeää, että tästä käydään mahdollisimman avointa, läpinäkyvää keskustelua. Ja tässä on tietysti se ongelma, että se voi jäädä sitten liian paljon määräytyväksi vain terveydenhenkilöstön piirissä. Sen takiahan oikeastaan demokraattisessa lainsäädäntöprosessissa, jos annetaan tarkentavaa laintasosta sääntelyä, saadaan myöskin eduskunta päättämään, että se ei ole vain semmoinen hyväksytty lääkintäkäytäntö, joka jää ikään kuin liian suppean piirin määrättäväksi. Sitten meillä on se rajanveto-ongelma, että kun rikoslainoilla on rankaisematonta edistää itsemurhaa, niin kuitenkin jos siinä on sitten mukana lääkäri, niin lääkärillä on kaksoistandardi, koska hänen tulee ottaa huomioon ne säännökset ja määräykset, jotka koskevat häntä lääkärinä. Ja tässä on nyt tietysti juuri tämmöinen jossain määrin epäselvä tilanne, koska esimerkiksi täällä Sveitsissä, jossa on hyvin samantyyppinen tilanne tämän itsemurhan rankaisemattomuuden ja sen edistämisrankaisemattomuuden suhteen, niin siellä on nimenomaan asetettu tiukempia edellytyksiä tälle lääkärille. Ja se johdetaan tietysti sitten näistä lääkärin ammattiharjoittamiseen liittyvistä velvollisuuksista, joita sitten myöskin määrittävät lääkintäeettiset normit. Ja tämänkin takia minusta olisi tärkeää, että tätä eutanasiaa koskevaa kysymystä mietittäisiin tarkemmin kuin mitä tähän saakka on tehty, koska meillä on tavallaan sivutettu tämmöisiä vähän vaikeita juridisia kysymyksiä, missä toteamalla, että meillä on itsemurhan edistäminen rankaisematonta, koska se ei olekaan niin itsestäänselvästi, kun mennään tänne niin kuin lääkärin suorittamaan itsemurhan edistämiseen. Itse katsoisin, että meillä tällä hetkellä on vähän uutta tilannetta juuri sen takia, että tämä uusin merkittävä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen ratkaisu on vuotta 2011, ja siitä alkaa olla nyt aika paljon analyysiä myöskin käytettävissä, joka varsinkin kun se on Sveitsi, jossa on tämä hyvin samantyyppinen oikeustila kuin meillä, niin se antaa aineksia tämän tyyppiseen pohdintaan, mitä tässä perään kuultiin. Kiitoksia. Arvoisa yleisö, hyvät kuulijat, haluan kiittää ensin järjestävää seuraa ja sitten edellisen session kaikkia alustajia. Tuli tavattoman mielenkiintoiset alustukset ja hyvä keskustelu. Tässä on aika pitkään tätä päivää istuttu täällä ja itse pysyn erittäin tiukasti tässä aikataulun rajoituksessa, että ei mene sekuntiakaan yli 15 minuutin, joka on pyydetty lukema. Ja vaikka inhoan PowerPoint-esityksiä, niin juuri tämän 15 minuutin rajoituksen takia käytän nyt sitten sitä. Ja
Kuten puheenjohtaja totesi, niin mulla on otsikkona kuolema poliittisen väkivallan uhrina, analyysiä kuolemanrangaistuksen historiasta. Nyt siirrytään siis oikeushistorian maailmaan ja vähän erilaisiin kysymyksen asetteluihin kuin mitä tässä on aikaisemmin ollut esillä. Ja mulla on muutama slaidi tosiaan tästä ainoastaan. Peruskysymykset. Mulla on kaksi peruskysymystä, joita mä oikeastaan käsittelen tässä esityksessä. Ennen kuin menen siihen, niin sanon kuitenkin sen, että mä oon itse tosiaan oikeushistorian tutkija, mä oon enemmänkin keskittynyt 1800-1900-lukuun ja multa on tulossa sellainen sangen laaja tutkimus, jos verrataan Suomen ja Espanjan sisällissotia, jossa tämä poliittisen väkivallan tematiikka kautta kuolemanrangaistukset on hyvin paljon esillä. Toivottavasti saan tämän kirjan tänä vuonna ulos. Kaksi peruskysymystä, joita otan esille. Ensinnä kuolemanrangaistuksen funktio ikään kuin kontrollijärjestelmän tuhatvuotisessa tai monituhatvuotisessa historiassa. Kuolemanrangaistushan on ollut ikään kuin kontrollijärjestelmän aina ikään kuin se ankarin muoto, joka on edustanut ikään kuin sellaista, voisiko sanoa, äärimmäistä, mitä yhteiskunta tai valtio voi vaatia kansalaisiltaan tai mitä se voi kohdistaa kansalaisiinsa. Tämä on oikeastaan tämä ensimmäinen juttu, mistä aion puhua. Kiinnitän huomiota ensin siihen käsitteelliseen seikkaan, että kun puhutaan kuolemanrangaistuksesta, niin silloin ajatellaan aina jonkunlaista, ainakin tietyllä tavalla niin kuin oikeudellisesti säänneltyä menettelyä, ja jossa nimenomaan kysymys on siitä, että julkinen valta on tämän rangaistuksen toteuttaja. Silloin kun puhumme poliittisesta väkivallasta, niin tullaan usein sisällissotatilanteisiin ja vastaaviin, jossa ajatellaan Suomen vuoden 18 sisällissotaan, niin klassisessa suomalaisessa hyvässä tutkimuskirjallisuudessa puhuttiin, että valkoiset telottivat, punaiset murhasivat. Ja tässä on niin kuin suuri ero. Omassa tutkimuksessani käsittelen tätä kysymystä, että mikä on riittävän oikeudellista, jotta voidaan puhua oikeuden käytöstä. Ja silloin tullaan näihin tiettyihin menettelymuotoihin ja prosessuaalisiin seikkoihin. Mutta rajanvedot sit sen suhteen, että milloin ollaan niin kuin virallisissa muodoissa ja milloin siirrytään alastomaan poliittiseen repressioon tai väkivaltaan, niin nämä ovat hiuksen hienoja tietysti nämä erot. Mutta itse koitan tässä, tai vaikka puhun eniten niin ikään kuin kuoleman rangaistuksesta, niin pidän tämän poliittisuuden aspektin hyvin keskeisesti esillä. Ja toinen teesini oikeastaan onkin se, tai toinen kysymys, jota käsittelen, on se, että kuolemanrangaistus silloinkin, kun se on ollut ikään kuin rankaisemisen muoto, yksi rankaisemisen keino, niin se on ollut poliittinen instrumentti paljon enemmän kuin oikeushistoriassa, juridiikassa tai yleisessä tietoisuudessa ajatellaan. Eli kuolemanrangaistusta on käytetty aina ja käytetään tänä päivänäkin vallankäytön välineenä. Se on se olennainen asia. Totta kai sillä pyritään torjumaan rikollisuutta ja niin poispäin. Tosi melko huonolla menestyksellä, mutta joka tapauksessa. Siinä on näitä poliittisia elementtejä. Usein niin kuin traditionaalisesti on katsottu, että koko rangaistusjärjestelmällä ensisijaisesti taistellaan rikollisuutta vastaan. No varmasti se on yksi rangaistusjärjestelmän yleisesti hyväksyttävä funktio tai yleisesti julkilausuttu retorinen tarkoitus, mutta tosiasiallisesti rangaistus- ja kontrollijärjestelmä sillä on enemmän kuin haluamme uskoakaan suoria ja välillisiä niin kuin poliittisia vaikutuksia. No itse kun tätä esitystä tein, niin mieleeni tuli hyvin paljon, että se aspekti, vähän kuin psykologinen aspekti, joka liittyy kokemukseen kuolemanrangaistuksesta, ja se on se, että on aika suuri ero noin ajatuksellisesti, että onko joku sarjamurhaaja teloitettu vaikkapa, ja mitä vaikutuksia sillä on niin kuin hänelle siellä lähipiirissä ja yleisesti yhteiskunnassa, kun silloin, jos kuolemanrangaistus on selvästi annettu niin kuin syyttömälle henkilölle, tai jos kuolemanrangaistus on annettu selvästi niin kuin poliittisen oikeudenkäynnin jälkeen. Ihmiskunnan historiassa voidaan nähdä poliittisia oikeudenkäyntejä. Yleensä aloitetaan tämän alueen luennot Sokrateesta, joka nautti myrkkymaljan tietyn prosessin jälkeen. Jeesuksen kohtaloon voi myös viitata tässä yhteydessä. Ja sitten jos ajatellaan vaikkapa Suomen vuotta 1918, niin oli hyvin paljon sen kaltaisia kuolemantuomioita, joissa oli poliittinen aspekti voimakkaasti läsnä. Teemu Keskisarja kuvaa eräässä uudessa kirjassaan aika koskettavasti tilannetta, jossa oltiin telottamassa kolmea punaista,
mutta sitten valkoista tällainen tutkijatoimikunta totesi, että jos rivistä astuu joitakin sellaisia työväenliikkeen aktiiveja, jotka ovat kiihottaneet niin sanotusti tähän kapinaan, käyttääkseni silloista kielenkäyttöä, niin he voivat astua sinne riviin ja tulla telotetuksi näiden nuorten yllytettyjen puolesta. No en kerro tätä loppuratkaisua tässä tapauksessa. Ja vielä yksi tällainen koskettava kuolemanrangaistuksen toimeenpanoon liittyvä niin psykologinen, tai psykologinen kuvaus on Mario Vargas Llosan kirjassa Keltin uni, jossa kuvataan hyvin yksityiskohtaisesti tämän, siinä teoksessa niin telotettavan henkilön niin mielentilaa ja kaikkea, mitä siihen liittyy. Ja hän oli nimenomaan poliittisen prosessin läpikäynyt henkilö, ja kuolemanrangaistuksessa oli tämä poliittisuuden elementti äärimmäisen keskeisesti esillä. Mutta tämän aspektin jätän sivuun, ja nyt sitten viisi minuuttia näistä kahdesta peruskysymyksestä, jotka asetin tuossa. Kontrollipolitiikan historiasta ensin. Kuolemanrangaistus on ollut kontrollipolitiikan historiassa aina ikään kuin järein ase, ja kuolemanrangaistuksia on historian sivu käytetty ja toteutettu hyvin eri tavalla. En lähde niitä eri toteuttamistapoja kuvaamaan, mutta sellainen niin kuin yksinkertainen kuolemanrangaistus, jota giljotiini edusti vaikkapa sitten 1700-luvulla, niin se on kaukana niistä hyvin raaoista ja julmista niin kuin kuolemanrangaistuksen toimeenpanotavoista, joita aikaisemmin käytettiin. Jos katsotaan pitkällä linjalla kontrollipolitiikan historiaa, ja tarkoitan kontrollipolitiikalla yleensä niin kuin valtiollisia toimenpiteitä, joilla pyritään luomaan riittävä norminmukaisuus tai väestön riittävä konformiteetti vallitsevalle yhteiskuntajärjestelmälle, niin silloin ollaan lähdetty liikkeelle suku- ja heimoyhteiskunnan vaiheesta, jossa elettiin ikään kuin koston ja vastakoston aikaa ja voitiin päätyä sukuvainoihin ja niin poispäin. Mutta sitten kun tullaan varsinaiseen rankaisemiseen, niin silloin tarvitaan valtiovaltaa jo. Ja rangaistusjärjestelmän historia liittyy elimellisesti valtiovallan historiaan. Ja menemättä yksityiskohtiin, niin totean, että Euroopan oikeushistoriassa ylivoimaisesti ankarimman rangaistusjärjestelmän vaihe osuu 1500-1600-luvulle, uuden ajan alkuvuosikymmeniin. Sitten järjestelmä alkaa lieventyä sitten 1700-luvulla ja valistuksen aikakaudella. Ja tämä ankara järjestelmä liittyy tekijöihin, jotka ovat yleistettävissä hyvin selvästi sitten muissakin oikeuskulttuureissa ja muissa maanosissa. Tulen näihin syihin aivan hetken päästä. No sitten hyvin mielenkiintoista on se, että jos katsotaan 1700-luvun puolesta välistä valistuksen aikakaudesta Ranskan vallankumouksesta nykyaikaan, niin voidaan nähdä pitkällä linjalla tällainen historiallinen käänne lievempään kontrollipolitiikkaan. Ja ennen kaikkea se kulminaatio siinä tapahtui 1700-1800-luvun taitteessa, jolloin kuolemanrangaistusten käyttöalaa supistettiin ratkaisevasti, tai se jopa poistettiin eräissä maissa. Kidutuksen käyttötunnustuksen hankkimiskeinona poistettiin useimmissa maissa, ja kuoleman- ja ruumiinrangaistusten tilalle säädettiin lakeja vapaurangaistuksista eri muodoissaan. Ja se käänne tapahtui siinä 1700-1800-luvun taitteessa. Ja sen jälkeen voidaan nähdä semmoinen 200-vuotinen linja Euroopan historiassa kohti lievempiä rangaistuksia. Niitä on mitattu muun muassa vankiluvulla 100 000 asukkaaseen suhteutettuna eri maissa. Nyt kuitenkin sitten heitän sen tässä vaan ilmaan, vaikka en ehdi sitä ollenkaan eritellä, mutta haluan nostaa sen näiden syiden pohjustukseksi esille, että läntisen sivilisaation maissa on tapahtunut mielestäni aika selkeä historiallinen käänne 1980-luvulla, jota sitten, jos yliopistoja vielä on, niin kuin uskon, 200 vuodenkin päästä, niin jota tullaan kenties analysoimaan ikään kuin tämmöisenä isona historiallisena käännevaiheena. Nimittäin 1980-luvulta eteenpäin rangaistusjärjestelmä on alkanut uudelleen ankaroitua, toisin kuin ehkä lehdistöstä voisi tai toisen käsityksen voisi saada ehkä lehdistöstä. Rangaistusjärjestelmät ovat systemaattisesti alkaneet ankaroitua kaikissa läntisen Euroopan maissa, mukaan lukien tietysti sitten erityisesti Yhdysvallat, Australia, Uusi-Seelanti ja niin poispäin, 1980-luvulta lähtien. Sitä ilmentää vankiluvun kasvu ja eräät muut tendenssit, jotka ovat vieneet yhteiskuntaa enemmän kontrolliyhteiskunnan suuntaan, mutta siitä en nyt keskustele tässä.
Sen sijaan menen suoraan ikään kuin tämmöiseen analyysipuoleen, että mikä selittää sitä ankaraa rangaistusjärjestelmää tai lievää tai lievenevää rangaistusjärjestelmää. Ja aivan selkeästi niin kuin tutkimuksen antama pääsyy niin kuin ankaralle kontrollipolitiikalle, tiukoille rangaistuksille ja kurinpitotoimille, mukaan lukien kuolemanrangaistukset, löytyy yhteiskunnan luokkajakoisuudesta tai ryhmäjakoisuudesta, säätyjakoisuudesta. Taustalla ovat varallisuus- ja valtaerot ja vallan keskittyneisyyden aste. En malta olla mainitsematta, että tämän seikan havaitsi jo vuonna 1900 klassinen kuuluisa sosiologi Emil Durkheim artikkelissaan Two Laws on Penal Evolution. Joka tapauksessa nykyinen tutkimus niin kuin vahvistaa tämän hyvin selvästi. Ja nimenomaan 1500-1600-luvulla tätä hyvin eriarvoista säätyyhteiskuntaa, jossa pieni eliitti hallitsi kaikkia yhteiskunnallisia resursseja ja päätöksentekokoneistoa, niin sitä ylläpidettiin tällaisella erittäin ankaralla rangaistusjärjestelmällä. Se oli se taustasyy. Ja vastaavasti silloin, kun valistuksen kaudelta ja siitä eteenpäin sitten säätyyhteiskunta alkoi purkaantua ja demokratia edetä, niin silloin rangaistusjärjestelmä lieveni. Ja teesinomaisesti voinkin todeta näin, että demokratia, johon nykyään suhtaudutaan paljon kriittisemmin kuin vielä muutamia vuosikymmeniä sitten, nythän ihannoidaan valistunutta itsevaltiota aika laajuissa suomalaisissa piireissä, niin on selvästi tekijä, joka lieventää rangaistuksia, antaa niin kuin toleranssia ja tilaa erilaisuudelle ja niin poispäin. Ja päinvastainen sitten vie toiseen suuntaan. Demokratian kaventuminen koventaa kontrollia ja rangaistuksia. Olisiko siinä yksi tekijä, joka olisi vastaus tähän, minkä olen nostanut esiin, että onko tässä tapahtunut historiallinen käänne. Ja sitten tämä oikeastaan tämä viimeinen ja ehkä pääasiallinen slaidi, niin tässä haluan korostaa sitä hyvin voimakkaasti, että tosiaan kuolemanrangaistus silloinkin, tai siis kuolemanrangaistus, mikä tahansa rangaistus, niin ne eivät ole pelkkää juridiikkaa, ne eivät ole puhtaita niin kuin lakikysymyksiä, jos näin haluaisi asian ilmaista, vaan niihin liittyy hyvin vahva poliittinen elementti. Vaikka ikään kuin taistellaan rikollisuutta vastaan retorisesti, ainahan sen takia rangaistuksia kovennetaan tai rangaistusjärjestelmää muutetaan, niin käytännössä kuitenkin siellä on suoraan tai välillisesti tällaisia poliittisia elementtejä. Ikään kuin ei-oikeudelliset tekijät vaikuttaa kontrollipolitiikassa ja rankaisemisessa, ja tämä on just juristien joskus niin kuin vaikea ymmärtää, mutta näin se nimenomaan on oikeushistoriallisen tutkimusaineiston valossa. Minulla on tuossa viimeisellä slaidilla muutama lähdekirja, niin englantilainen historioitsija Richard J. Evans on tehnyt tämmöisen 1000-sivuisen analyysin kuolemanrangaistuksen historiasta ja siinä hän osoittaa hyvin selvästi, että se kirja lähtee 1600-luvulta ja siinä tullaan vuoteen 1996. Ja siinä hyvin selvästi osoitetaan, että jos katsotaan, että ketkä ovat joutuneet eri aikoina kuolemanrangaistuksen kohteeksi, niin siellä on aina yliedustettuna köyhät, syrjäytyneet, syrjäytetyt, etnisiin vähemmistöihin kuuluvat ja niin poispäin. Sama pätee myös tänä päivänä. Ja tässä mielessä voidaan sanoa, että vaikka ei olisi kysymys mistään tietoisesta niin kuin politiikasta, joka on syrjivää, niin käytännössä kuitenkin politiikka on muodostunut juuri ankarimpien rangaistusten kohdalla sellaiseksi, että yhteiskunnan huono-osaisimmat ovat joutuneet niiden kohteeksi. Ja tämä on aika niin kuin karua ja vakuuttavaa sanomaa niin kuin tätä päivääkin ajatellen. No sitten en voi olla heittämättä tätä mielipidelinjakysymystä. Meillä on usein tämän päivän näkökulmasta se käsitys, että korkeasti koulutetut ja sivistyneet ja valtaa lähellä olevat ihmiset ovat kaikkein lempeimpiä ja liberaalimpia ja suhtautuvat niin kuin näihin kysymyksiin niin kuin sillä tavoin, että voisiko sanoa niin kuin ymmärtäväisemmin sosiaalisiin ongelmiin ja niiden tiettyihin seurauksiin. Mutta kuolemanrangaistuksen historiaa koskeva tutkimus osoittaa täysin pitävästi sen, että kuolemanrangaistusta ovat aina kannattaneet ylimmät yhteiskuntaluokat, ne jotka ovat lähinnä valtaa ja joiden vallassa pysymisen ehtona on ollut ankaran rangaistusjärjestelmän ylläpitäminen. Ja tämä tulee näkyviin sekä Suomessa säätyyhteiskunnassa, kun taisteltiin kuolemanrangaistuskysymyksestä 1860-luvulla erityisesti, että muualla.
No nyt mä laitoin vielä lopuksi tähän, että vertaan mielipidelinjat tänään. Ne voivat olla hiukan erilaiset. Että kyllä me tiedämme, että meillä tänä päivänä niin kuin koulutetut ja naiset ja koulutetut naiset erityisesti niin kuin heidän keskuudessaan kuolevan rangaistuksen kannatus on kaikkein vähäisintä. Mutta historiallisesti tämä on hyvin selvästi ollut tämmöinen niin kuin ryhmä- ja luokkakohtainen kysymys. Valtaa pitävät ovat pitäneet kiinni kuolemanrangaistuksista ja alempiin sääntöihin kuuluvat ovat halunneet niiden poistamista. Ja tämä on myös sellainen opetus, joka on hyvä pitää mielessä. Ja oikeastaan ihan päätän nyt siihen, että laitan muutaman kirjan, jos jotain teistä kiinnostaa näiden asioiden niin kuin todistusaineiston tarkempi vyöryttäminen, niin tuohon Evansin kirjaan jo viittasinkin, ja sitten siinä on pari mun omaa juttua, joissa olen näitä asioita käsitellyt. Mutta noin niin kuin summa summarum haluan korostaa sitä, että silloin kun puhumme niin kuin kuoleman rangaistuksesta, niin siinä on sitten valtio mukana, tietty legaalinen prosessi, mutta se prosessi ja se kuolemanrangaistuksen käyttö, se ei ole niin puhtaasti oikeudellista kuin me olemme halunneet aina uskoa, vaan siihen liittyy tietoisesti ja tiedostamatta ja välillisesti ja välittömästi tällaisia poliittisia elementtejä, kuten nyt jokainen, joka tämän päivän maailmaa ja sen sosiaalisia konflikteja ja sisällissotia katsova voi varmasti omakohtaisestikin havaita. Kiitos. Mun aiheena oli nämä kuolemaan johtaneet väkivaltarikokset Suomessa tai henkirikokset, joita niitä myös lyhyemmällä nimellä voi kutsua. Ensi alkuun ihan muutama tämmöinen perustyypillinen piirre. Eli ensinnäkin, kun puhutaan väkivaltaisista kuolemista nimenomaan henkirikoksina, niin silloin puhutaan murhista, tapoista, surmista, lapsen surmista ja kuolemantuottamuksesta pahoinpitelyn johtaneen. Eli tämä pahoinpitely ja kuolemantuottamus tarkoittaa sitä, että tekijä ei suinkaan millään tavalla osannut arvata tai ajatellut, että se johtaisi kuolemaan. Eli tässä nyt, mä en tässä esitelmässä niinkään käsittele esimerkiksi itsemurhia tai kuolemantuottamuksia esimerkiksi liikenneonnettomuuksissa, vaan nimenomaan nyt henkirikoksia. Ja näitä tietysti näinkin pienessä maassa kuin Suomi, niin vaikka ollaan kansainvälisesti aika tai Euroopan sisällä aika johtavassakin asemassa näissä väkivaltaisissa henkirikoksissa, niin niitä kuitenkin määrällisesti on meillä hyvin vähän, joten vuosittain vaihteluja tilastoissa on aika runsaasti, eli on hirvittävän vaikeaa tehdä myös sellaista kauhean selkeää yhtenäiskuvaa, kun puhutaan aina muutamista tapahtumista per vuosi. Ja nyt viimeisimmät tämmöiset alustavat tilastot on tehty viime vuodelta, ja viime vuonna näitä henkirikoksia Suomessa tämän alustavan tilastoinnin mukaan olisi ollut 110 kappaletta, ja rikollisuustaso Suomessa 100 000 asukasta kohti, eli mikä on se luku, mitä kansainvälisesti vertaillaan, on sitten 2 henkirikosta. Ja positiivisena kehityksenä, että vaikka ollaankin eurooppalaisittain hyvin niin kuin väkivaltainen maa, niin voidaan pitää sitä, että tämä on vuoden 70 jälkeen kaikkein alhaisin henkirikosten määrä, mitä viime vuonna oli. Ja tämä trendi on ollut jonkin aikaa jo kestänyt, eli 90-luvun lopulta asti on koko ajan vähentynyt Suomessa henkirikosten tekemisen määrä. Ja tätä voidaan tietysti pitää erittäin positiivisena kehityksenä. Mutta tässä tämä on jo hieman vanhempi, mutta tässä kivasti tuotiin nämä meidän lähialueet sen sijaan, että olisin laittanut tilaston, jossa luetellaan kaikki Euroopan valtiot, niin nähdään vähän, että miten me suhtaudutaan meidän naapureihin kansainvälisessä vertailussa. Eli Venäjässä tämmöisen henkirikoksen uhriksi joutuminen on noin 10 kertaa todennäköisempää kuin Suomessa. Ja sitten sen lisäksi nämä Baltian maat, Viro, Latvia ja Liettua myös ohittaa meidät. Mutta näistä Pohjoismaista ollaan selkeästi johtavassa asemassa. Ja myös sitten, jos verrataan tätä Länsi-Eurooppaa ja vanhoihin EU-maihin, niin Suomi on niissä sitten kyllä tilastojen kärjessä. Eli nimenomaan keskimääräisesti korkeampana muuhun Eurooppaan, erityisesti Länsi-Eurooppaan ja muihin Pohjoismaihin, niin Suomessa valitettavasti henkirikosten määrä on aika korkea. Sitten taas jos katsotaan koko maailman tasolla, niin siinä tapauksessa koko Länsi-Eurooppa mukaan lukien myös Suomi on hyvin alhaisella tasolla. Eli eniten näitä henkirikoksia tehdään joissain latinalaisen Amerikan maissa,
Afrikan joissain maissa ja sitten Venäjällä. Eli ne on ne, missä tavallaan tällä hetkellä on kaikkein väkivaltaisinta. Ja hyvänä puolena voidaan tästä, että jos niin kuin 1900-luvun puolivälistä alkaen Euroopassa on koko ajan, tai Länsi-Euroopassa on koko ajan vähitellen vähentynyt tämä henkirikollisuus, niin Suomessa nyt viime vuosina tämä lasku on ollut keskimääräistä nopeampaa kuin muissa Euroopan maissa, että toivon mukaan oltaisiin pikkuhiljaa siellä sitten pääsemässä sinne länsi-eurooppalaiselle tasolle tämän suhteen. Ja sitten mielenkiintoista suomalaisessa tässä henkirikollisuuspuolessa on se, että verrattuna muihin Länsi-Euroopan maihin, niin Suomessa tämä henkirikollisuus on nimenomaan syntyperäisten suomalaisten tekemää. Eli yli 90% tapauksista henkirikokset tulee nimenomaan syntyperäisiltä suomalaisilta. Ja useimmiten nämä johtuu nimenomaan ryyppyriidoista miesten välisissä kanssakäymisissä. Eli alkoholilla on valitettavan suuri merkitys. Ja ne muutamat ulkomaalaistaustaiset rikokset, mitä tulee, niin ne ei suinkaan riity hyvin harvoin mihinkään tämmöisiin ryyppyriitoihin, vaan pikemminkin sitten mustasukkaisuuteen tai taloudellisiin motiiveihin. Ja jos sitä vertaan sit muuhun Länsi-Eurooppaan, niin useimmiten muissa Länsi-Euroopan maissa tämä on hyvin pitkälti siirtolaistaustaista henkirikokset. Eli tässä suhteessa Suomen profiili henkirikosten suhteen eroaa hyvin paljon siitä, mitä se on muissa länsimaissa. Jonkin verran Suomen tämä profiili kuitenkin muistuttaa muita Pohjoismaita, eli kaikissa Pohjoismaissa nimenomaan alkoholin käyttöön liittyvät henkirikokset on se johtava henkirikosten syy. Mutta tässä pohjoismaisessa vertailussa Suomi valitettavasti tässä suhteessa tulee huomattavan niin kuin isommalla kaulaerolla muihin Pohjoismaihin, että kuinka paljon sitä tehdään. Ja nimenomaan tällaisten työikäisten, jotka tosin eivät enää ole työelämässä, niin heidän alkoholin käytöstään johtuvia. Lyhyesti sitten vähän tästä historiasta. Eli jos helposti sitä ajattelee, että jos Suomessa on paljon henkirikoksia verrattuna muihin Länsi-Eurooppaan, että totta kai tämä johtuu siitä, että me nyt aina ollaan oltu vähän masentunut kansa ja meillä on ollut paljon alkoholin käyttöä. Niin tämä ei kuitenkaan ole niin. 1700-luvulla me oltiin täysin samaa tasoa muun Länsi-Euroopan kanssa. Mutta historiallinen kehitys sen jälkeen vei meitä hyvin eri suuntiin. Eli teollistumisen aikakaudella henkirikollisuus alkoi vähentyä Länsi-Euroopassa. Mutta Suomessa se sen sijaan sitten alkoi kasvaa. Eli tässä selkeästi Suomi reagoi tähän teollistumiseen jollain tapaa hyvin eri tavalla kuin muu Länsi-Eurooppa. Mä en osaa teille analysoida nyt hyviä syitä, miksi näin kävi. On mun mielestä vaan sinällään mielenkiintoinen seikka muistaa, että me ei voida ajatella, että me ollaan aina oltu tällaisia, vaan tämä on syntynyt historian mukaan tämä meidän väkivaltaisen kuoleman yleisyys, ja sitten se on myös asia, jolle me kenties pystyttäisiin tekemään jotain, eikä vaan hyväksyä sitä jonkinlaisena olemassa olevana asiana. Ja nämä henkirikosten määrät on vaihdellut Suomessa erittäin paljon historian aikana, ja useimmiten ne liittyy jollain tapaa alkoholipolitiikkaan. Eli väkivaltaisin kausi 1900-luvulla, huomattavasti tai niin kuin selkeästi kaikkein väkivaltaisin kausi, oli 1900-luvun alusta kieltolain kumoamiseen asti. Eli nimenomaan näillä kieltolain vuosina niin Suomessa tehtiin huomattavan paljon enemmän henkirikoksia kuin sen jälkeen. No toisen maailmansodan jälkeisinä vuosina myös oli selkeä piikki henkirikosten määrässä, joka todennäköisesti selittyy myös osittain sillä traumalla, mikä liittyy niihin talvisodan ja muihin kysymyksiin. Ja sitten sen jälkeen 50-luvun lopulta 60-luvun lopulle taas oli harvinaisen rauhallista Suomessa. Ja tämä muuttui vuonna 69 alkoholireformin myötä, eli silloin keskiolut vapautettiin myyntiin kauppoihin ja alkoholin myyntipisteiden määrä kasvoi reilusti. Ja samaan aikaan myös sit nousi hyvin rajusti henkirikosten määrä. Mutta toki tämä ei ole ihan näin yksinkertaista, että isoja kulttuurisia muutoksia voisi selittää yksittäisillä alkoholimyynnillä. Tämä on vaan semmoisia niin kuin mielenkiintoista nähdä, että ne menee tietyllä tavalla käsi kädessä, koska esimerkiksi tähän 70-lukuun ja siihen nousee vahvaan niin kuin henkirikosten kasvuun liittyy myös se, että lauantain ei ollut enää normaalisti työpäivä, vaan viikonloppu piteni, joten ylipäänsä se vapaa-ajan vietto, mihin yleisesti nämä henkirikokset sijoittuu, kasvoi, joten myös tietyllä tavalla sitten tämä koko kulttuurinen muutos vaikutti. Ei pelkästään se, että keskiolutta sai jostain kaupoista, että
ei tarvitse ihan yksi yhteen niitä lukea. Mutta sitten jos ajatellaan nimenomaan tätä alkoholipuolta, niin alkoholimäärän kulutus on jatkanut edelleen kasvuaan ja sen sijaan henkirikosten määrä on alkanut vähentyä hyvin paljon 2000-luvulla. Eli tästä voidaan nimenomaan nähdä sitä, että ei kuitenkaan kannata aina yksi yhteen lukea näitä tilastoja, vaan se, että siitä huolimatta, että meidän alkoholimäärän kulutus on kasvanut tai ainakin pysynyt hyvin vahvalla, niin korkealla tasolla, niin se ei välttämättä johda siihen, että on sitten näitä henkirikoksia myös. Mutta tyypillisesti sit, mikä tässä historiallisessa kehityksessä on muuttunut, on ollut se, että aina tämä pääosin on ollut tämä henkirikokset miesten keskinäistä väkivaltaa. Ja tämä on pysynyt samana Suomessa oikeastaan koko ajan. Ja nämä vuosittaiset vaihtelut on pikemminkin sit johtunut nimenomaan tästä miesten käyttävän väkivallassa siinä olevissa vaihteluissa. Perheväkivallan ja tämmöisten, erityisesti perheväkivallan ja parisuhdeväkivallan määrä on pysynyt paljon vakaampana koko ajan kuin mitä on tämä miesten keskeinen väkivalta. Ja sitten toinen mielenkiintoinen piirre se, että mikä on muuttunut vuosien varrella, on se, että ennen toista maailmansotaa tämä oli pitkälti nimenomaan nuorisorikollisuutta, kun sitten taas 1900-luvun loppupuolelta asti on pitkälti ollut nimenomaan keski-ikäisten väkivaltaa tai rikollisuutta ja syrjäytyneiden keski-ikäisten miesten keskinäistä väkivaltaa. Ja samalla sitten on nimenomaan tapahtunut se, että väkivalta on siirtynyt yksityisasuntoihin, se ei niinkään tapahdu enää julkisissa tiloissa kuten aikaisemmin. Mutta myös nimenomaan se, että mikä sitten on laskenut tätä meidän henkirikosten määrää, on nimenomaan se, että miesten tekemä henkirikokset on alkanut laskea. Eli samalla se heijastuu vahvasti siihen koko tilastoon, koska suurin osa siitä tilastosta tulee sieltä. Ja positiivisena kehityksenä voidaan pitää nimenomaan sitä, että lastensurmien määrä on 1900-luvun loppupuolelta alkaen hyvin vahvasti vähentyneet. Eli ihan näiden niin kuin alle 1-vuotiaiden lasten surmaamiset on todella rankasti vähentynyt siitä, että jos 50-luvulla vielä noin 15 lasta vuosittain kuoli lapsen surmassa, niin 2000-luvulla enää keskimäärin vuodessa alle yksivuotias. Tämä on erittäin positiivinen kehitys tietysti Suomen kannalta. Toki nyt sitten vuosina 2011-2012 meillä on ollut poikkeuksellisen paljon perhesurmia, mutta se, että onko tämä nyt niin kuin pikemminkin vaan sattumaa, että ne on ollut näin lähekkäin, vai onko tämä joku isompi trendi, niin sitä on tietysti näin tässä vaiheessa vielä aika vaikea arvioida. Mut mikä sitten on tyypillistä meidän näille henkirikoksille, on se, että sieltä voidaan erottaa ehkä kolme tämmöistä pääpiirrettä. Eli yli puolet näistä henkirikoksista tulee näistä yhteiskunnasta syrjäytyneiden miesten keskinäisestä väkivallasta, eli nimenomaan tällaisista ryyppyriita-tyylisistä henkirikoksista. Sitten kolmasosa suunnilleen tulee perhe- ja parisuhdeväkivallasta ja noin 10% nuorisoväkivallasta. Ja näissä kaikissa se on pitkälti se, että nämä liittyy huono-osaisuuteen, syrjäytyneisiin ja päihdeongelmiin. Eli myös näissä, kun on tutkittu näitä esimerkiksi perheväkivaltaa, niin niissä myös useimmiten se liittyy jollain tapaa päihdeongelmiin. Ei tämä selkeästi alkoholin käyttö on sellainen, mikä leimaa suomalaista väkivaltaista kuolemaa. Ja harvoin tämä on mitenkään ollut suunnitelmallista, vaan useimmiten se on vaan asiat jotenkin ajautuneet siihen pisteeseen, että on turvauduttu väkivaltaan. Ja näistä kolmesta tyyppitapauksista ihan joitain muutamia pieniä huomioita. Eli tämä miesten keskeisessä väkivallassa, niin ylipäänsä vaikka se ei johtaisi kuolemaan, niin suomalaisten miesten väkivaltakokemukset on hyvin yleisiä. Eli tämmöisestä täysi-ikäisten miesten maailmassa yli puolet sanoo kohdanneensa väkivaltaa tai sillä uhkailua. Eli tämä on hyvin tyypillinen osa. Ja nimenomaan se, että tämä on nimenomaan tutun tai tuntemattoman miehen. Eli joko se on joku, jonka tämä mies tuntee tai sitten se ei tunne, mutta harvemmin tähän liittyy sitten esimerkiksi oma puoliso tai tällä tavalla, vaan se enemmänkin pyörii niissä miesten keskinäisissä suhteissa. Ja nimenomaan sillä tavalla, että niitä värittää alkoholin käyttö. Mutta ottaen huomioon, että kuinka iso yhteiskunnallinen ilmiö tämä miesten välinen väkivalta on, niin tästä puhutaan aika vähän julkisesti.
Perheväkivallassa, mä nyt otin tähän Minna Nikkusen tekemän tutkimuksen, jossa hän nimenomaan siitä, että miten mediassa on puhuttu tällaisesta laajennetusta itsemurhasta, koska perheväkivallasta tietysti on tehty niin paljon tutkimusta, että sitä nyt ei 15 minuuttiin pysty niin kuin tiivistämään. Mutta useimmiten tämä perheväkivalta kohdistuu naisiin ja erityisesti erotilanteissa. Ja jos ajatellaan sitä, että miten mediassa tästä kirjoitetaan, niin jos mies surmaa vaimonsa, niin tämä on pikemminkin sen rutiiniuutinen, joita tehdään vaikka kuinka paljon. Ja jollain tapaa sitten se on niin luonnollistunut, että näitä tapahtuu, että myös siinä, miten se kirjoitetaan mediassa, niin se on ikään kuin, tästä olisi täysin niin kuin turha enempää sitä kirjoittaa muuta kuin, että mies surmasi puolisonsa. Mutta jos se mies sen lisäksi, että surmaa puolisonsa ja itsensä, niin surmaa myös lapsensa, niin sitten siitä tulee heti tämmöisen paljon dramaattisempi ja näyttävämpi kertomus. Ja silloin sitä ajatellaan, että tällä on myös paljon yhteiskunnallista merkittyvyyttä ja etsitään niitä syitä, että miten tähän olisi voinut puuttua. Ja jos nainen surmaa itsensä ja lapsensa, joskus myös miehensä, mutta useimmiten näissä perheväkivaltatapauksissa, jos nainen surmaa myös itsensä, niin se on nimenomaan nainen ja hänen lapsensa, niin sen sijaan, että sitä ajateltaisiin tämmöisenä yhteiskunnallisena ilmiönä, niin julkisessa keskustelussa useimmiten sitä ajatellaan, että se on sen yksilön mielenterveydellinen ongelma. Eli tässä niin kuin suhtaudutaan hieman eri tavalla siihen, että onko se miesten vai naisten tekemää tämä väkivalta. No, nuorisoväkivalta, niin tässä suhteessa Suomi erottuu hieman erukseen, että kansainvälisessä vertailussa meillä nuorisoväkivalta on harvinaista. Ja se useimmiten liittyy taloudellisiin suhdanteisiin ja aineellisen hyvän tavoitteluun. Mutta useimmiten toisin ehkä kuin voisi ajatella, niin se ei suinkaan tarkoita sitä, että laskukauden aikaan nuoriso tekisi paljon henkirikoksia, vaan useimmiten nimenomaan nousukauden aikaan halutessaan tavoitella lisää aineellista hyvää itselleen. Eli että se ei välttämättä ole se, mitä me ensimmäisenä tulisi mieleen. Tyypillistä nuorisoväkivallalle on se, että siihen usein saattaa riittyä joku ryhmä, eli siinä on useampi kuin yksi tekijä kerrallaan. Se on usein väkivaltaisempaa kuin esimerkiksi tämä ryyppyporukoissa tapahtuvat henkirikokset. Tällainen nuorisorikollisuus saa myös hyvin paljon julkisuutta mediassa, ja se useammin kohdistuu tuntemattomiin kuin taas miesten keskeisessä väkivallassa ja parisuhdeväkivallassa. Se on sitten nimenomaan, että useimmiten tunnetaan se tekijä. Mutta samoin sit tässä näitä taustatekijöinä edelleen tässäkin ryhmässä on nimenomaan tämä alkoholin ja päihteiden ja nuorisorikollisuudessa usein myös siis huumeiden väärinkäyttö. Tästä taustalta useimmiten löydetään jonkin rikkonainen lapsuus, koulunkäyntiin liittyvät ongelmat, mielenterveysongelmat, eli yli puolet yleensä nuorisorikollisuuteen syyllistyneistä tai tämmöisen nuorisoväkivaltaan syyllistyneistä on saanut jossain vaiheessa hoitoa mielenterveysongelmiin. Ja ylipäänsä väkivaltainen tausta, että esimerkiksi perheessä saattaa olla aikaisemmin jo omilla vanhemmilla kokemuksia henkirikoksista tai väkivallasta. Eli tämä on pitkälti myös periytyvä. Jos ajatellaan ylipäänsä näissä tekijöissä, niin useimmiten on jollain tapaa ennalta oirehtineet kaikki nämä henkirikoksien syyllistyvät, mutta hyvin harvoin tämmöiset syrjäytyneet ihmiset on sitten hakenut apua mielenterveysongelmiinsa tai sitten esimerkiksi kertonut kokemista väkivaltauhista. Eli ne pysyy hyvin pitkälti piilossa usein ennen kuin ne tulee sitten henkirikoksen kautta esille. Usein näillä on tekijöillä jonkinnäköinen valmiiksi rikollinen tausta, eli on jonkinnäköistä esimerkiksi väkivaltarikoksia, pahoinpitelyjä taustalla. Ja joissain tapauksissa näihin voi liittyä oheisrikoksia, esimerkiksi ryöstö tai murto, ehkä erityisesti niin kuin tietyn tyyppisiin henkirikoksiin liittyen. Mutta suurin osa näistä on työikäisiä, jotka on kuitenkin ajautunut pois työelämästä, eli on työttöminä tai sitten varhaiseläkkeellä, ja useimmiten nimenomaan päihteiden väärinkäytön takia. Harvoin nämä on kovin koulutettuja, ja etenkin miehiltä useimmiten puuttuu läheiset perhesuhteet. Joten miesten uhrit on pääosin tuttavia, kun sitten taas naisten uhrit on useimmiten puolisoita tai tekijän lapsia. Eli tässä on hieman erityylistä profiilia eri sukupuolten välillä. Uhreista suurin osa on tuttavan tai ystävän surmaama mies, parisuhdekumppanin surmaama nainen,
tai sitten uhrille ennalta tuntemattoman henkilön surmaa mies. Eli noudattaa ihan niitä kolmea perustyyppiä, mitä aiemmin esittelin. Mutta tässä sitten tämmöinen hyvin kuvaava kaavio siitä, että miten tämä alkoholin käyttö näkyy näissä henkirikoksissa. Eli se ei useimmiten ole pelkästään vaan sitä, että se tekijä olisi humalassa suorittaessaan tämän henkirikoksen, vaan useimmiten myös se uhri on sitten humalassa. Ja kyllä tämä tietyllä tavalla hyvin karu kieltä puhuu siitä, että mihin meillä Suomessa nämä henkirikokset liittyy. Ja sitten taas jos katsotaan tätä sukupuolijakaumaa lyhyesti, niin tässä näkyy se, että kuinka pitkälti tämä on nimenomaan miesten keskinäiseen väkivaltaan liittyvää ja sitten sen jälkeen siihen miehen ja naisen liittyvään väkivaltaan. Naisten tekemät henkirikokset on edelleen hyvin paljon pienemmässä roolissa. Ja lyhyesti vielä, että kuten sanoinkin, niin suurin osa tehdään yksityisasunnoissa. Erityisesti naiset surmataan useimmiten kotonaan ja miehistäkin kolmannes osa. Ja myös alueellisesti Suomessa on vahvoja eroja. Eli Länsi-Suomessa, Etelä-Pohjanmaalla ja Ahvenanmaalla on ollut jo perinteisestikin keskimääräistä vähemmän henkirikoksia Suomessa. Ja sitten taas Uusimaa ja Pirkanmaa on sellaisia, jotka on selkeästi vähentänyt koko ajan henkirikosten määrää. Ja Lappi ja Itä-Suomi sen sijaan on niin kuin vahvasti alueita, joissa se on perinteisesti korkea, mutta myös viime vuosien aikana se on kasvanut. Eli nimenomaan tämmöinen, mikä me nähdään, niin kuin stereotyyppinen kuva siitä, että mikä on niin kuin syrjäytymistä Suomessa tai taantuvat maaseutukunnat, niin tuntuu valitettavasti heijastuvan myös näissä henkirikostilastoissa. Ja tässä ihan lyhyesti, tämä oli lyhyt katsaus, mutta mä halusin vielä näyttää, että mitä lähteitä tässä on taustalla käytetty, eli suomalaisia näitä tilastoja ja joitain väkivaltatutkimuksia. Kiitoksia. Olen siis Tapio Moilasen ja tuun Suomen mielenterveysseurasta ja siellä varhaiskuntoutuksessa. Tämä vie ison litania, ei varmaan vielä niin kauhean paljon niin kuin ehkä kerro, mutta niin kuin meidän yksikössä suunnitellaan ja toteutetaan erityyppisiä kuntoutuskursseja traumaattisen menetyksen kokeneille. Suuri ryhmä niistä on itsemurhan läheiset, mutta myös sitten yksi osa on henkirikoksen uhrien läheiset ja sitten on ryhmiä myös sitten pelkästään siis henkilöille, jonka läheinen on kuollut muun kuin itsemurhan takia. Että sillä tavalla kuoleman kanssa meidän yksikön tekemisissä. Mä olen siis puhekoulutukseltani sosiaalityöntekijä, psykoterapeutti, en ole tutkija. Ja se mitä tässä muutamin sanoin, sitten valoitan tätä uhrin tai siis läheisen näkökulmaa ja kokemusmaailmaa, niin pohjautuu siitä, että mä oon tuommoisen 6-7 vuotta ollut ohjaamassa ja suunnittelemassa näitä meidän henkirikoksen uhrien läheisten kursseja. No periaatteessa yksi uusi kurssi vuosittain alkaa. Ja ihan lyhyesti, se on perusrakenteeltaan silleen, että ollaan jossakin rauhallisessa pienessä kurssipaikassa 5 päivää ja sitten noin 6 kuukautta taukoa ja sitten on toiset 5 päivää. Ja siinä on se kokonaisuus, jota me näille ihmisille tarjotaan. Siellä on 6-10 henkilöä kerrallaan. Et suhteellisen pieniä ryhmiä. Ja siellä niin kun käsitellään niitä asioita, mitä ihmiselle tapahtuu, kun läheinen surmataan, murhataan, tapetaan tai niin edespäin. Tässä oli mielenkiintoista katsoa noita äskeisiä tilastoja niin meidän kurssille hakeutuu aika pitkälle niin kuin henkilöt, joiden läheinen on siis näitä niin kuin perhesurmia tai niin kuin avopuolisot tai joku läheinen ystävä. Et harvemmin on näitä, että on se ryyppyremmi ja sitten joku siinä suutuspäissään tappaa jonkun ja sitten se läheinen tulisi kurssille, niin se on aika pieni prosenttimäärä meidän tässä ryhmässä, joka tulee mukaan. Mutta jos ajatellaan sitten, että miten sitä nyt voisi kuvata sitä prosessia,
mitä ihmiselle tapahtuu, kun läheinen surmataan. Niin yksi kurssilainen sanoi, että kun poliisi tuli kertomaan poikani murhasta, tunsin syvän kouraisun kehossani ja aloin täristä ihan valtavasti. Jälkeen en muista tuosta tapahtumasta yhtään mitään. Ja kuostaa sitä, että se on sen kaltainen sokki, joka vie niin kuin jalapalta. Ja se, niin kuin, se suuri vaikutus, mikä ihmiselle tämmöisen viestin kuullessaan, ja mitä on tapahtunut, niin elämä musertuu kokonaan. Siinä niin kuin elämän halu, elämän usko, elämän pohja totaalisesti romahtaa. Kaikki se hyvä ja kaunis, minkä on joskus voinut uskoa tai luottaa, että elämä jotenkin kantaa, se häviää. Ja sen palauttaminen edes jossain määrin takaisin on iso työ ja vie aikaa. Koska jollakin tavalla meidän, ainakin mä ajattelin silleen, että meidän täytyy johonkin rakentaa meidän oma elämämme, johon me luotamme. Jotta se voisi olla sen kaltaista, että se jotenkin vähän tyydyttäisi omia tarpeita ja omia intohimoja. Tässä prosessissa on jo se hankaluus, tai mä en tiedä hankaluus, mutta niin siihen vaikuttaa hyvin vahvasti se, että niin monet asiat saattavat toistaa sen tapahtuman ja tarinan uudestaan ja uudestaan mieleen. Okei, ekana kuullaan poliisilta, sitten on mahdollisesti saadaan ne ruumiin avauspöytäkirjat. Sitten tulee oikeudenkäynti, siellä käydään taas uudestaan asia läpitteen. Ja sillä tavalla se asia nousee vereslihalle ihan uudestaan ja uudestaan. Ja se on rankka prosessi. Siinä samassa myös tietenkin, kun ajatellaan käräjäoikeutta, niin jos menee itse oikeuteen, niin siellä myös tapaa tekijän. Ja yleensä sen tekijän tapaaminen ja miten koetaan sen tekijän suhtautuvan läheiseen, sillä on hyvin suuri merkitys siihen, miten se prosessi etenee. Samoin tietenkin sillä on vaikutusta, että minkälainen se murha, tappo tai surma on ollut. Liittyykö siihen palottelua, piilottelua? Ja niin poispäin. Ja kauanko on kestänyt ennen kuin syyllinen saatu kiinni? Tai entä sitten, jos syyllistä ei saada koskaan kiinni? Koska tavallaan se homma lähtee liikkeelle, prosessi liikkeelle siitä, että on se tuomio. On saatu joku kiinni ja se on saanut tuomion, niin siinä vaiheessa yleensä lähtee oikeasti vasta se suruprosessi liikkeelle. Tämän vuoksi esimerkiksi meille kursseille niin kuin voi hakeutua vasta sen jälkeen, kun on käräjäoikeuden päätös. Ennen sitä niin kuin on paljon jossittelua ja ihmettelyä, olisiko näin tai eikö noin. Ja se päätös tuo semmoista hyvää niin semmoista niin kuin pohjaa sille, että voi aloittaa työskentelyä. Sitten mä ajattelen niin kuin semmoisia keskeisiä pointteja, joissa niin kuin noilla kursseilla törmätään, niin on tietenkin syyllisyys ja häpeä. Hävetään sitä, että joku omainen, että onko mä niin kuin ollut niin huono äiti tai isä tai sisko tai veli, että mä en osannut suojella tai kasvattaa omaa lastani niin, ettei niin kuin olisi joutunut tällaisen niin kuin murhan kohteeksi. Ja tähän vaikuttaa myös tietenkin tämä mediajulkisuus, koska nämä on herkullisia keissejä. Lähes joka päivä saadaan
iltapäivälehdistä lukea jostakin murhasta tai surmasta ja taposta. Ja näiden omaisten ja läheisten kokemus asiasta on se, että niin on totta. Niin ei kerro sitä, mitä se tapahtuma on oikein ollut tai mikä niiden taustat on ollut. Ja se on erittäin loukkaavaa. Ainakin näin he kokevat. Ja se häpeä tulee nimenomaan siitä, että aha, kun joku kuulee, että sun poikas on murhattu, niin missä rikollisjengissä se oli mukana? Se tulee sieltä kautta se häpeä, että siellä oli vahva leima, että ollaan siinä ryyppysakissa tai jotenkin muuten vähän siellä niin kuin marginaaliryhmissä. Tähän niin kuin psyykkiseen hyvinvointiin, niin Soili Pohjola teki 2010 sosiaali- ja terveysministeriölle selvityksen henkirikosten uhrien läheisistä ja niiden hyvinvoinnista ja palvelun saatavuudesta, niin siinä todetaan, että tällä kohderyhmällä sairauslomat, työkyvyttömyydet on kasvanut suuremmiksi kuin muilla ryhmillä. Eli kun on tämä tapahtuma, sen jälkeen jäädään, suurin osa jää sairauslomalle ja sieltä sairauslomalta paluu niin kuin työelämään on aika vaikeaa. Eli heillä on enemmän masennusta, uni- ja muistivaikeuksia ja ennen kaikkea sietokyvyn lasku. Että ihan mitä tahansa ei enää siedetä ja kestetä. Sosiaalisella liikkuvuudella taas merkittävää on eristäytyminen. Jos on yksinäinen äiti tai isä, tai miksei myös pariskuntakin, yhteydenotot naapureihin ja entisiin ystäviin vähenee. Siinä on myös toinen puoli. Siinä on se, että nämä läheiset ei välttämättä, ne ehkä 2-3 kuukautta jaksaa kuunnella toisen niin kuin surua ja itkua ja valitusta siitä, mitä on tapahtunut, mutta sitten jotenkin tulee sellainen fiilis, että kukaan ei enää jaksa kuunnella. Ja se tekee näistä ihmisistä yksinäisiä ja tulee sitten tätä sosiaalista eristäytymistä. Samoin tietenkin sitten, kun tulee näitä pitkiä sairauslomia ynnä muita, niin sitten taloudellinen tilanne muuttuu. Eli nämä läheiset yleensä köyhtyy. Korvausten saaminen on aika kiven takana. Ja se on sitten niin kuin heidän kannaltaan niin kuin ikävää. Tai yleensä se johtaa siihen, että heillä jää tietynlainen viha ja katkeruus oikeusjärjestelmää kohtaan. Syytetyt saa liian lieviä tuomioita, valtiokonttorista saa erittäin huonosti korvauksia, ja kun sielläkin on niin kuin limitti, että jos ajatellaan niin kuin psykoterapiaa, niin siellä on 3 vuotta tapahtuneesta, niin sen jälkeen loppuu sitten terapian saanti. Mutta usein saattaa kestää 1,5 vuotta ennen kuin edes käräjäoikeuden päätös. Ja siinä vaiheessa ihminen voi olla vielä niin rikkiä, särkynyt, että semmoisen niin kuin terapian aloittaminen ei ole mahdollista tai kannattavaa. Joten se on yksi semmoinen epäkohta, joka olisi ihan mukava, jos se voisi muuttua. Jos ajatellaan sitten näitä kursseja, niin vuonna 2010 Kuntoutussäätiö teki meidän näistä kurssitoiminnoista arviointitutkimuksen ja erityisesti myös näistä henkirikoksen uhrien läheisten kursseista. Ja niin todettiin, että tämmöisellä ryhmämuotoisella toiminnalla saadaan myönteisesti koettuja tuloksia aikaiseksi.
Ja se, mikä siihen vaikuttaa, on hyvin pitkälle se, että kun näitä keissejä on suhteellisen vähän ja ne menee niin pitkin Suomeen, niin tämmöinen toiminta on, semmoinen kurssimuotoinen toiminta, niin se on ainoa, lähestulkoon ainoa paikka, jossa he tapaa toisia ihmisiä, jotka ovat kokeneet sen saman tai samankaltaisen asian. Ja sillä tuntuu olevan hyvin semmoinen terapeuttinen vaikutus, eheyttävä vaikutus. Mä rupean tässä nyt lopettaa, meillä aikakin rupeaa loppua, ja vielä jäisi ehkä pikkasen aikaa keskusteluunkin, niin ehkä voisi hyvin kuvata niin kuin henkirikoksen uhrin läheisen kokemus- ja ajatusmaailmaa. Yksi äiti kertoi, yhtäkkiä jouduin keskelle näytelmää, johon en itse halunnut. Minulle ei annettu käsikirjoitusta, eikä sitä ohjannut kukaan. Kiitos.